Se vartijapränki aiheutti mulle todella paljon niin kuin negatiivista feedbackia. Että siis, et jengi suuttui siitä, että miten mä kehtaan, miten, eikö sä tajua, että on laitonta, että sä voit tehdä noin. Niin kuin, mutta musta tuntuu, että osa niistä oli jotain vartijoita tai vartija niin kuin yhteisöön kuuluvia jengiä, ihmisiä. Niin ihmisiä, koska tota... Se kyseenalaistaa niiden auttoriteettia. Niin, kyllä. Ja just niin kuin, että sä menet pilaan tämän maineen. Mutta mun mielestä niin kuin, jos sä tehdä taidetta tai luoda jotain, niin ei sillä ole mitään rajoja. Se pitää herättää niin, tunteita. Nimenomaan. Enkä mä koe, että mä olisin tehnyt mitään väärin, koska mun mielestä aina niin kuin niiden pränkkien jälkeen mä kerroin, mikä on homman nimi. Mutta se löi mut ällikällä, että ne ei uskonut mua. Siis se oli monta semmoista ihmistä, että luuli koko ajan, että mä oon vartija. Vaikka mut sanoin, että on piilokamera, niin ne oli kuitenkin niin katsomaan sitä, että mä olisin niin kuin vartija, eikä uskonut sanoa mitään mulle niin kuin takas. Tänään meidän vieraana on Noble TV:n esiintyjä, tubettaja Noble TV:stä. Kaitsu tekee pränkkejä ja kertoo vähän millaista on tehdä pränkkiä Suomessa, kun Suomessa ei ole pahempaa tai samanlaista prank-kulttuuria niin kuin monissa muissa maissa. Ja myös tämän episodin on sponsoroinut Anmar Matruds Design Factory. Mulla on heidän teepaita päällä. Käy ihmeessä kattoo. Teepaidassa lukee arabiaksi Helsinki. Mun mielestä tosi hyvänlaatuinen teepaita. Ja linkistä löytyy lisää, jos haluat poistaa tällaisen teepaidan. Check it out. Ja jos sä et tiedä, niin sä katot Khan Visionia. Ja mun nimi on muutenkin Khan. You host with the most. Yes. Tiedätkö, miksi mä tein ton? Mä tiedän, se ääni pystyt katsoa sen videon siitä ja se, missä kohtaa se ääniraita tulee ja tälleen. Tietää, let's put it this way. Sen takia sä oot yksi niistä vieraista, jotka ei niinku ihmettele, kun mä yritän taputtaa. Muut katsoa. Tai hyttysiä pois. Joo, muuten sille onks täällä hyttysiä tai karvasiä tai mitä täällä on. Hei, tänään mulla on vieraana Kaitsu. Kavereiden kesken Kaitsu, mut sun oikea nimi on Mikael. Miksu. Ja tai, Miksu. Siis, tai toinen nimi on Mikael, mut mä käytän vastaan niinku... artistin nimellä Miksu, että se on niinku helpompi sit niinku sanoa se Miksu. Ja muutenkin sit tietty semmoista niinku niinku miten se voi sanoa niinku yksityisyyttä tavallaan siihen, että mä oon Kaitsu niinku lähimmäisten kesken ja sit on niinku se julkinen puoli Miksu ja tälleen näin. Et. I like that. Toi on vähän niin kuin, että sulla on kaksi profiilia. Joo, kyllä. Tapaa. Kyllä. Vitsi, mun pitäis ja myös sit sen teki, että jos mun pränkki kohdetti, että sä niinku haluu jotain issue, tai sillä jotain issues tai jotain vastaavaa, niin se ei välttämättä löydä niinku Kajalo nimellä mua, vaan Miksu nimellä ja sä aiheuttaa sekannuksia tälleen näin. Joo, paitsi jos ne kuuntelee tätä podcastia, niin ne tietää. Niin, sitten ne tietää mun salaisuutta. Me voidaan kattaa tää pois, jos sä haluat. Ei se on niin justiinsa. No hyvä. Mut ihan sama, vaikka ne löytäis. Yleensä ne heitterit, mä luulen, että heitterit on vaan sellaisia, jotka heittää siellä netissä. Joten mä uskon, että ne tulee niin kuin livenä, jos ne uskaltaisi tehdä mitään. Kuka uskaltaisi, niin kuin, siis sä pystyt netissä naamioituneen heittää kaikenlaista settiä, mutta sitten kun sä näet sen ihmisen, että niin kuin, ei se ole luonnollista, että meet kadulla näkee ihmisen ja sitten sä niin kuin meet dissaa ja haukkuu. Sähän, siis se ei kukaan... Vaikka sä näkisit, että sillä olisi tosi outo vaatetus tai jotain muuta, niin ei ketään mene sinne. Ei, se vaatii todella paljon pahaa oloa, että sä voit tehdä sitä. Että sä meet sen niin kuin rajan yli. Että yleensä niinku niinku jos jengi dokaa tälleen, sitten tavallaan se kynnys on niin pieni, että sä voit mennä aiheuttaa sitä ongelmaa sun pahalun takia. Niin. Mutta ei selvinpäin. Mun mielestä selvinpäin on aika vaikea. Pitää olla joku psykopaatti, sosiopaatti. Että voi niinku lähteä aiheuttaa ongelmia. Niin, jengi katsoo, että sä oot vähän daiju, jos sä alat haastaa biifiä. Niin, kyllä. Kyllä. Tänään mulla on sponssipaita päällä. Jos te haluatte tällaisia paitoja, niin kattokaa subscribes tuossa description boxissa. Ja mä jätän yhteystiedot. Eli sellainen kuin Anmar Matruds Design Factory. Tässä lukee arabiaksi Helsinki. Helsinki, style. Yeah, state of mind. Anmar, lähetä mulle lisää vaatteita. Ja lähetä myös Kaitsulle. Yksi tänne. Eiks niin? Sä teet jonkun prankin sillä ja todellakin, miksei. Sitten ihmiset suuttuu, luulee, että sä teet sen prankin. jengi tulee sen liikkeen eteen vittu barrikadeen. Nyt kun me ollaan saatu meidän sponssaus, niin me voidaan officially aloittaa. Noniin. Kerro vähän itsestäsi, kuka sä oot? Kai Jalo. Mä oon Kai Jalo ja se on hyvä kysymys. Se on hyvä kysymys, kuka mä oon. Me ei itsekään välttämättä vielä selvittänyt täysin, kuka mä oon, mutta... Ehkä voisi kuvailla semmoiseksi niin kuin impulsiiviseksi ihmiseksi, joka haluaa luoda ja taltioida asioita. Ja mulla on aika paljon visioa ja tavallaan niitä kohti mä pyrin työskentelemään. Vihaan 9-to-5-duuneen,
Niin kuin varmaan me kaikki vihataan. Et, jotkut meistä myöntää, toiset ei. Niin, kyllä. Mutta siis luovaa. Mä haluan sanoa joskus, että mä teen luovaa duunia. Se on mun niinku pääpaino. Ja. Joo. Tiedätkö mitä? Mä tykkään, miten sä vastasit. Että sä et itse välttämättä tiedä, kuka sä oot. Ja mun mielestä elämä on just sitä, että me yritetään löytää just jatkuvasti, että kuka mä oon. Miten mä reagoin eri tilanteissa. Ja sen takia sanotaan, että elämä testaa sua. Kyllä, kyllä. Ja se testaa just, että miten sä käyttäydyt tietyissä tilanteissa. Joo, siis tähän voi sanoa se, että mä niinku erosin tuossa 2017 kesällä, alkukesästä. Mm. Se oli pitkä suhde ja se niinku kasvatti, niin kuin kaikki sanoo aina, että mikä on saanut tekemään, muuttamaan sun elämää ja niinku uusia asioita, niin on just tavallaan se, että on tapahtunut niinku iso kriisi tai joku semmoinen niinku menetys, joku vastaava elämässä. Niin mulla oli just se, että mä erosin mun pitkäaikaisesta suhteesta ja sen jälkeen mä oon kunnut miettiä, että niinku, et oikeasti on paljon muutakin tässä elämässä. Ei ole vaan niinku... Tiedätkö mikä on hauskaa? Mä kans erosin niinku 2017 lopussa. Okei. Okay. Ei, 2016 lopussa. Eli about samoihin aikoihin, joo, niin kummat kierrottiin. Ja mä oon ihan 100% samaa mieltä. Tiedätkö, erossa niin kuin, varmasti on eri syitä, ja mä en mene mitenkään henkilökohtaisesti, ei tarvikaan sanoa. Mutta tiedätkö, mun se juttu on silleen, että I wish good for everyone. Tiedätkö, okei, it didn't work out, it doesn't mean... Tiedätkö, mä oon saanut fudut duunista, mutta mä oon silti lähtenyt silleen hyvissä mielissä. Niin, ja silleen, niin kuin, että hei, okei, tää ei ollut mun juttu, tiedätkö. Ja kyllähän se harmitti, kyllähän se pistää sut miettimään, että onko mä tarpeeksi hyvä, niin, onko mä tarpeeksi kova, tiedätkö, tai onko mä vaan looseri ja niin edelleen. Mutta mä oon ylpeä itsestäni, että mä aina se jätän sen hyvän. Mutta se on se prosessi just tavallaan, kun sä funtsii ja epäilee itseäsi, niin se on tavallaan se prosessi, mikä sun pitää käydä. Mm. Että sä oot myöhemmin sit valmis, että sä huomaat, että okei, että mä selvisin näistä. Mm. Niin kuin näistä demoneista, näistä niin kuin epäilyksistä itteni kohtaan. Sitten kun selviit niistä ja tavallaan saat sen jonkinlaisen niin kuin state of mind, peace of mindin, rauhan, niin sitten tavallaan sä huomaat, että okei, että mä oon näin vahva, ja mä voin jatkaa tästä matkaa ja tehdä uusia juttuja, uusia, ja sitten tavallaan kokee, ja sitten taas tulee myöhemmässä vaiheessa ne uudet haasteet ja esteet, mitkä pitää ylittää. Et mun mielestä se on vaan niin kuin, se on koko ajan tavallaan sitä grindaamista. Ja sitten se on se paha, kun on semmoisia ihmisiä, tai jotkut ihmiset, ne lamaantuu, ne, kun tulee se, tiedät, se isku, se katastrofi, ne lamaantuu, ne jää niin kuin, ne niin kuin, se epätoivo, mikä niihin iskee, niin ne lamaantuu siitä, ja sitten ne vaan niin kuin, näkee musta, eikä ne pysty tavallaan toimimaan, ja se saattaa, niin kuin, saattaa kestää kauan, että ne pääsee yli siitä. Se syö ihmistä, ja mun mielestä on niin kuin, mun mielestä tärkeintä on siinä niin kuin käydä niitä asioita läpi mielessä. Miksi? Kysellä itseltäsi, miksi? Kun monethan ei mieti. Ne yrittää niin kuin turruttaa mielensä, että ne ei tavallaan mieti kipeitä asioita. Ne vaan käyttää muita asioita tavallaan siihen, että ne pääsee pois siitä todellisuudestaan. Ja silloin se on se ongelma. Hei, hetki. Meille tuli joku vieras. Tää on oikeasti outoa, koska... Mä leikkaan noin showt siitä. Yes. Mainospätkä. Anmar Matruz Design Factory. Sorry mate, I'm probably pronouncing your company in the wrong way. Morjesta Kaitso, mitä ja Akiri. Yes. Get back to work, Carlo. Where you been, man? You're fired. All right. No niin, shut up. Joo, mihin me jäätiin? Me jäätiin siihen, että... Henkiseen taisteluun. Siitä kun tapahtui jotain tosi kauheaa, just vaikka ero. Että sä tiedätkö, mäkin niinku suunnittelin silloin paljon niinku tulevaisuutta ja tälleen näin niinku sen henkilön kanssa ja tälleen. Mm. Ja sitten tavallaan, kun se romahtaa, sit sun pitää just... Ja siinä on myös se, että suhteessa, niin mä menetin mun oman identiteetin siihen suhteeseen. Mm. Ja sit kun mä erosin, mun piti löytää se identiteetti uudelleen. Se oli iso asia, kun mä tajusin, että tavallaan mä voin tehdä ihan mitä mä haluan. Ja se oli tavallaan voimannuttava tekijä myös, mutta se oli myös tosi pelottavaa se siinä alussa. Joo, ja tohon mä haluan sanoa. Ensinnäkin tuossa on niin paljon asioita, mitkä on niin totta. On yksi sanonta, että you can do it or you can't do it, both are right. It depends which one you choose to believe. Kumpikin on totta. Pystyt sä juoda lasista tai
pystyt sä olla juomatta. Kummatkin on totta. Jos sä et juo, niin sit sä et juo. Jos sä juot, niin sä juot. Joten toi on tosi paha, koska nuo ajatukset, mitä meidän päässä liikkuu, jos ne on negatiivisia tai positiivisia, kummatkin on totta, kunnes me aletaan käyttäytyä sen mukaan. Kyllä. Ja sitten se käytös, mistä sä puhuit, että sä mietit sun omaa identiteettiä, niin mieti. Futispelaaja, se joka pelaa futista. Sen identiteetti perustuu siihen tekemiseen. Mm, joten me kaikki ihmiset ollaan mun mielestä vähän niin kuin blackboard tai whiteboard, että meillä ei ole mitään identiteettiä aluksi. Paitsi se, mihin perheeseen me synnytään, niin, tai kyllä, millaisia meidän vanhemmat on, tai mihin ekonomisen taustaan me kuulutaan. Mutta sitten se meidän tekeminen, mitä me tehdään oikeasti, se määrittää meistä, että ollaanko me hyviä tyyppejä vai ei. Se on yksi identiteetti. Se on totta. Oot sä valokuvaaja, oot sä juontaja, oot sä poliisi, tiedätkö, no sellaisia identiteettejä. Se on vähän sama asia, että kun jengi katsoo tubesta, ihan mistä vaan sosiaalista mediasta, niin kuin mindfulnessia, tiedätkö, ja miettii, että okei, tästä voisi olla hyötyä, mutta jos ne ajattelee itse negatiivista, jos ne ajattelee, ne jää se itse siihen negatiiviseen ajattelutapaan, eikä usko siihen, ne uskoo näennäisesti siihen, mutta ne ei kuitenkaan omalla toiminnallaan tee positiivisia asioita, ajattele positiivisesti, vaikka olisikin kurjaa, niin se ei toimi. Sun pitää huijaa myös sun mieltä. Jos sua ahdistaa joku asia, niin sun pitää miettiä positiivisia asioita sun mielessä, että se positiivinen tila täyttää sun mielen. Se on ihan, se on niin kuin manipulointi, se on mielen manipulointi ja se on pakko tehdä. Että se tavallaan, niin kuin, että se voi periaatteessa. Ei se pysy tyhjänä, siellä on joko negatiivinen tai positiivinen. Ne iskee, se negatiivinen tulee aina, ne epäilykset tulee aina, ne pitää blokkaa, ne pitää osaa blokkaa ja keskittyä vaan siihen niin kuin hyvää. Se on vaikeet. Tuleeko sulle tollaisia ajatuksia, kun sä teet vaikka esimerkiksi tuota YouTube-kanavaa? Eli kaikki ne, jotka ei älynyt, kuka, miksi on ja mitä se tekee, Noble TV, käykää subscribea, tuo on hullu äijä. Niin kuin one word, sä oot sairas. Kiitos. Sun pitäisi hakkiutua hoitoon. Siis, aina kun mä katson sun juttui, mä mietin silleen, että pystyisikö mä tehdä ton. Ja sit kun mä tunnen sun, en YouTuben kautta, vaan meidän kavereiden kautta. Ja kaikki, niin kuin meidän yhteinen kaveri on sanonut, että joo, kun mä olin silleen, että hei, tekeekö toi Miksu niin kuin tollasia videoita? Se on silleen, joo, se on sairas äijä, sä et tiedä. Mä oon silleen, joo, mä huomaan. siis mun hyvä kaveri itse sano mulle, kun mä oon tehnyt mun ensimmäisen pränkin, sen vartijapränkin. Mitä siinä tapahtui? Siinä mä menin tonne kauppakeskukseen, se oli toi, mikä tää on tää? Sello? Ei sello, vaan se oli tää kontukaari, vetä uudestaan. Elikkä se oli tämä. Kontukaari? Ei kontukaari, se oli Kannelmäes. Kannelmäeskaari. Joo, kyllä. Eli joo. Mä olin elikkä se tapahtui Kannelmäessä. Kannelmäen kauppakeskuksessa. Me sitten täydyin vartijaa. Me menin sinne Prismaan. Ja sitten se homma lähti silleen, että mä olin ihan kuumotuksissa. Oli ensimmäinen pränkki, mä en ollut ikään tehnyt mitään pränkkejä. Otettiin kuvaaja messiin, frendi tuli kuvaamaan sen. Sitten me menin vartijasu sinne kauppakeskukseen sisään. Mä heti jo siinä kuumottelin täällä, että onko täällä muita vartijoita. Huomaakohan, että mä oon niinku feikki vartija tälleen näin. Se on niinku rikos. Sehän on rikos, siis pukeutuu vartijasuun ilman mitään syytä. Sitten me mentiin sinne Prismaan ja sitten mä sanoin vaan friendille, kun me oltiin sellaisessa pitkässä käytävässä, että menet tuonne istuja kuvaamaan, että nyt aloitetaan, että ei mitään niinku turhia niinku spiikkejä tai höpiä, mä aloitan vaan kuvaamaan. Sitten se on kuvaamaan, mä huomasin, että okei, se kuvaa, niin sitten mä vaan niinku pysäytin asiakkaita, mä olisin, että hei, sulla kauttiin vähän kamerasta, että sulla on jotain taskussa, että voit sä näyttää ne. Ja sitten se oli ihan ihmeessä, että ei mulla mitään, että kyllä sä voit katsoa, ei mulla mitään. Sitten mä olin vaan, että mä näin, että sulla on dildo siellä, että sulla on dildosale. Ja sitten ne meni ihan, se siinä ensimmäisessä kohtauksessa muija, niin se suuttui mulle tosi pahasti. Se oli miehen kanssa, se mies oli ihan nöyränä siinä, ei mitään, se niinku totteli ja tälleen, mutta se nainen niinku sai semmoisen slaakin siinä. Ja sitten kun mä sanoin sille kuva tai sen pränkin jälkeen, kun mä olin silleen, mä vähän pelästyin itsekin, kun mä en ollut niin kokenut, tiedätkö, se oli mun ensimmäinen pränkki, niin mä niin olisin, että joo, että oli vaan pränkki, niin kun tää oli piilokamera, että ei mitään hätää, että en mä oikeasti ole vartijan. Sitten se vaan katsoo, mä tosi vihasen tälleen, että niin varmaan jotain alkoi skitsoa siinä. Sitten mä olisin, että okei, tästä tulee joku juttu, mun pakko vaan lähteä menee, koska mä Karlo vaan repee tuossa. Mä en halua mitään huomioon, tiedätkö, siinä. Mä en halua mitään huomioon, että tavallaan meidät poistaa sitä jotain. Mun pakko niin vaan. Mä vaan lähdin menemään, jätin kylmästi ne siihen, niin et ne edelleen varmaan luulee, että siellä on joku vartija, joka luulee, että mä oon varastanut dildon. Eihän sille edes myydä dildoja siellä, niin kuin sitten, siis, se oli hauskaa. Se oli niin kuin, mutta se voimaan otti. Mä tajusin sen jälkeen, mä huomasin, että mikä
että minkälainen auktoriteetti mulla on sillä asulla. Mm-hmm. Jengi uskoo, että mä annan vartija. Kukaan ei päädy yhtään. Mä ajattelin, että itse tässä on mahdollisuuksia. Mä saisin voimannuttavan olo. Sen jälkeen mä vaan menin tekemään bustaa ihmisiä. Hei, tässä sama setti ja kaikenlaista settiä. Se voi käydä katsoa sieltä tubesta. Käykää katsoa, sairas mies. Mutta just sä sanoit, auktoriteetti. Tiedätkö, Jenkeissä on ollut semmoinen poliisi. Mä oon jakanut mun Facebookissa, mä tiedän ehkä nähnyt, niin oli yksi poliisi, joka kävi niinku köyhimmässä lähiöissä, sellaisessa neighborhoodissa, ja to the hoods. Ja sit se niinku käytti sitä poliisiväkivaltaa silleen, että pidätti niinku naisia, nuoria naisia, ja sit niinku seksuaalisesti hyväksi käytti sen auktoriteetilla, sellaisella, hei, haluatko mennä putkaan vai haluatko, että hoidetaan asiat niinku. Ah, se teki oikeasti niinku näin? Joo, se teki oikeasti tolleen, okay, ja sit myöhemmin se sai kuoleman rangaistukset, okay, kun jäi kiinni. Mutta suuri osa sen niinku, suuri osa niistä naisista ei uskaltanut niinku tehdä sitä valitusta. Joo. Ne, jotka teki, niitäkin oli jotain tuhansia, tiedätkö? Kyllä, kyllä. Ja mieti, kuinka moni niinku ei jaksa tehdä, se on sellainen, no ihan sama, niin, tiedätkö, kyllä, se oli se mitä oli. Prosessi, niin, kyllä. Joo. Niin, et miten väärin ihmiset voi käyttää niinku auktoriteettia? Se on, ja siis se aiheutti, se vartijapränki aiheutti mulle todella paljon niinku negatiivista feedbackia. Että okay, siis et jengi suuttu siitä, että miten mä kehtaan, miten, eikö sä tajua, että on laitonta, että sä voit tehdä noin. Niinku, mutta musta tuntuu, että osa niistä oli jotain vartijoita tai vartija niinku yhteisöön kuuluvia jengiä, ihmisiä, koska tota, se kyseenalaistaa niiden auktoriteettia. Niin, kyllä, ja just niinku, että sä menet pilanteen maineen, mutta mun mielestä niinku, jos sä haluat tehdä taidetta tai luoda jotain, niin ei sillä ole mitään rajoja. Se herättää niin, tunteita. Nimenomaan. Enkä mä koe, että mä olisin tehnyt mitään väärin, koska mun mielestä aina niin niiden pränkkien jälkeen mä kerroin, mikä on homman nimi. Mutta se löi mut ällikällä, että ne ei uskonut mua. Siis sillä oli monta semmoista ihmistä, että luuli koko ajan, että mä oon vartija. Vaikka mut sanoin, että on piilokamera, niin ne oli kuitenkin niin katsomaan sitä, että mä olisin niin vartija, eikä uskonut sanoa mitään mulle niin takaisin. Mm. Et se oli tosi outo, että kuinka niinku suomalaiset uskoo poliiseihin, vartijoihin, se on niinku, et mä en tiedä aina, että onko toi hyvä asia. Ei ole hyvä asia, ei ole. Ei se, mun mielestä pitää sanoa, että omilla aivoilla kuitenkin. Ja eikä niinku, antaa ympäristön vaikuttaa niin paljon. Poliisi on ihminen, vartijan ihminen, ei ne tiedä niinku koko totuutta. Että siinä on niinku, et ei, en mä tiedän moni ihmisiä, jotka on käynyt niinku poliisin luona ja sanonut silleen, niinku ulkomaalaistaustasi, että hei, voit sä auttaa mua. Tiedätkö, että mulla on niinku huono tilanne. Sitten on niinku, siis ei tämä tietenkään kerro, että tämä on poliisin kanta-asiaa, mutta sit vaan niinku, se on vaan karu fakta niinku ulkomaalaisena. Tiedätkö, välillä sä joudut kohtaan sellaisia tilanteita, että ne poliisit katsoo sua, ei halua auttaa sua. Tiedätkö, voisi heittää sut vaikka parempaa paikkaa tai voisi oikeasti tehdä jotain. Sitten jotain tapahtuu ja sitten ne tulee sinne. Sitten sä oot silleen, että joo, mä varotin tästä, että niin, tässä tulee tappelu tai jotain tällaista. Tiedätkö. Ja sitten ne vaan silleen, niin kuin, mä oon kuullut niin monta tarinaa tollasia. Sielläkin on varmasti poliisina niin kuin kyynisiä ihmisiä, jotka on vaan, eikö sä enää jaksa. Jotenkin teet, että se ihminen kyynistyy. Mä voisin kuvitella sen silleen, että poliiseja on muutamanlaisia. Yksi on sellainen, joka on koulukiusattu, tiedätkö, joo, haluaa auktoriteettiin. Ja yleensä niin kuin semmoiset rasistiset ihmiset on vähän tollasia, tiedätkö. Jep. Ja sitten toiset on oikeasti, jotka haluaa parantaa maailmaa, tiedätkö, haluaa niin oikeasti niin kuin tehdä oikeasti. Uskoo niin kuin vilpittömästi siihen, että haluaa parantaa maailmaa. Vilpittömästi tai ilman, mutta silti ne oikeasti haluaa tehdä jotain niin kuin hyvää vaikutusta, kyllä, tiedätkö. Kyllä. Mutta sitten se eka, tiedätkö, ja mä oon puhunut tällaisista ihmisistä, duunipaikoissa näkee tällaisia ihmisiä, jotka haluaa vaan niin kuin näyttää, että who's the boss. Joo, ja sitten sun pitää niin kuin rapsuttaa se ego, joo, vitsi sä oot kova äijä. Sitten ne niin kuin punastuu, tiedätkö. Ai joo. Ja mä haluan sitä huomioon, tiedätkö, niin kuin muijat. Tiedätkö, oikeasti. Tuossa tiedät, että kuka ei ole alfa ja kuka on. Ei, niin, tiedätkö, niin, kyllä, jep. Jaba on kyllä alfa, pakko sanoa. Ah, kiitos, niin olet sinäkin. Me ollaan kaikki alfoita. Me ollaan kaikki alfoja. Tekin olette alfoja. Kuinka meidän juttu vaan jos te haluatte olla alfoja niin. Ja vaan jos te seuraatte meidän molempia kanavia. Niin, se on se mindsetti. Ei vitsi oikeasti, mä oon hävytön tämän mindsetin. Tää on niinku ostos-TV, tiedätkö? Eiks niin? Ostos-TV, mä en äly, miksi ne pisti aina sen soimaan. Ei, sunkin pitäisi tietysti laittaa tuohon. Niin mainoskatkoon teet sen niinku ostos-TV. Se on musiikki. Ihan sairaista, koska mun mielestä se on niin propagandaa. Niin joo, jengi mä en edes usko siihen, kun mä näin sitä. Mä oon silleen, että oikeasti jengi soittaa ja tilaa jotain. People, stop. Mutta se on vanha juttu. Mummo tiedätkö soittelee edelleen. Se voi tiedätkö myydä feikkitimantteja ostos-TVssä. Mummo toistelee niitä innoissaan myynyt lapsille. Se on ihan juttu, ainakin jengessä parodia läppää siitä. Joo, jengessä vähän kaikki on mahdollista. Hei, jatketaanko seuraavassa klipissä, koska tämä menee täyteen. Nice. Aina ollut tarve esiintyä jollain tavalla, olla niinku, tai sitten näprää kameraa tai editoida videoita. Mä aina haluan niinku luoda jotain. Mä jotenkin niinku,
olen jotenkin aina uskonut, tai jotenkin siis mulla on ollut aina sellainen fiilis, niin kuin, että luoda, just me puhuttiin aikaisemmin, että niin kuin, taltioida jotain hyvää videoa, mistä niin kuin, korostuu hyvä meininki ja positiivisuus. Ja se on viihdettä. Se on viihdettä. Se ei ole vaan visuaalista. Ei. Siinä on jotain hyvää meininkiä, mistä jengi voi katsoa, että okei, tuolla on hyvä meininki, että vau, että olisi hyvä messissä tuossa hommassa. Siinä on jotain, mikä lisää arvoa. Joo, kyllä. Ja jotain semmoista, mihin niin kuin päin voi mennä ja tälleen näin. Ja niin kuin rikkoa rajoja just ja voimannuttavaa. Mm. Kaikki musiikki, ihan kaikki, mitä jengi luo, niin sehän on voimannuttaa. Se voimannuttaa jollain tavalla. Se niin kuin rikastuttaa sua jollain tavalla. Mm. Niin se on tavallaan se, mitä mä haluan tehdä, mutta totta kai kun elämä on aina ollut päällä, niin tuommoiset asiat on unohtunut, kun sulla ei ole osaamista. Mm. Mutta niin kuin puhuttiin aikaisemminkin, niin kun mä erosin ensimmäisestä pitkäaikaisesta suhteesta, niin sen jälkeen mä muistan sen kesän, se loppukesä, niin mä aloin katselemaan Vitalin tuotantoa, se on se pränkkäri. Ootko sä tietoinen siitä? Joo, itse asiassa meidän yhteinen frendi kertoi siitä. Joo. Vitalissa on silleen, ootko sä nähnyt noita, että nämä on tosi hauskoja? Joo. Sitten mä katsoin silleen, mä oon silleen, joo, ne on hauskoja, mutta on ne aika sairaat kanssa. Joo, kyllä siis se on. Siis kaikkihan tietää sen Gold Digger prank ja sitten joku Halloween Zombie Attack in Florida prankin. Ne on niinku, jotka ei tiedä pränkkäämisestä mitä tai pränkeistä, niin on joskus kuitenkin nähnyt ne klipit. Koska ne on niin sellaisia viral. Mikä joo, on suomeksi viral muuten? Se on viraali, eikö se ole ihan viraali? Oh my god. Taitaa olla. Mäkään en ole ihan varma, mutta mun mielestä se on... Mikäköhän olisi hyvä sana sille? Ei sitä varmaan ole. Julkaisu, joka on levinnyt tosi nopeasti. Niin, täyslevitys. Nobel Civil. Ei siis niin. Patentoit toi niin, sana. Kyllä, mä en ole patentoida sen. Se on niinku kesken. mä kattelin Vitalin tuotantoa siinä loppukesästä. Ja mä muistan, kun 2 päivää siinä meni, kun mä olin katsonut sen koko tuotannon. Siis aamusta, kun mä heräsin aamu 12 aikaa, olin kesälomalla. Mä huomasin, että kello on jo 7 illalla. Mä olin katsonut niin puolet sen tuotannosta. Ja sit mä ajattelin, että vitsi, tähän oli niin kuin... Mä olin jäänyt koukkuun siihen, että ne oli niin hauskoja. Ja sitten seuraava päivä niin samalla lailla. Ja se jäi itämään niin kuin mun aivoihin, että oli hauskaa, viihdyt. Ja voisinkohan mä itse tehdä joskus tuommoista. Mutta totta kai mulla oli eroprosessi vielä kesken. Mä lähdin Thaimaaseen ja nautin siellä olostani ja koin itteeni ja hain sitä omaa identiteettiä ja tälleen näin. Ja sitten keväällä. Alkoi kesä lähestyä ja niin kuudet kuviot, mä olin miettinyt, että ei hitto, mun pakko, niin kuin, olisikohan musta tähän näin niin kuin mennä tekemään pränkkejä. Mm. Ja kun mä olin aikaisemmin miettinyt sitä, että videon tekeminen olisi ihan kivaa, mutta se on niin, tiedätkö, se on niin tuntematon asia mulle, että sitä ei ollut ennen niin kuin ajatellut, että voisi lähteä tekemään mitään sellaista. Tiedätkö, mikä tässä on tosi hauskaa tässä meidän haastattelussa? Ensinnäkin, että mulla on tosi hyvä fiilis, ei silleen, että mulla olisi huono fiilis muiden niin kuin puhujien kanssa, mutta mulla on oikeasti niinku rento fiilis. Ja toinen, että sä puhut ihan samoja asioita, mitä mulla on. Mulki tuli ero. Tai semmoinen niinku kausi, milloin sä alat etsiä itteesti. Että sä alat löytää sitä identiteettiä ja niin edelleen. Ja sit niinku, vaikka mä oon opiskellut IT-alaa, että on se ihan kiva, mutta en mä oon niin kikseissä kuin jotkut muut. Ja ne, jotka on kikseissä, ne on niinku superstaroja. Ne on niinku taiteilijoita. Kyllä. Mä oon silleen, joo, toi on ihan kiva. On toi ihan kiva, tietsä. Mutta jos se olisi vaan, mitä mä teen mun elämässä, niin kyllä mun elämä olisi aika tuskallista. Jep. Mä katsoin samoja juttuja. Mä aloitin ekaksi vloggaa, mutta mä en ole pistänyt niitä vlogeja, tiedätkö, niin kuin YouTubeen. Mä näytän sulle tämän jälkeen. Joo. Ja mä katsoin Casey Neistat. Mä en tiedä, tiedätkö Casey Neistat. Se on semmoinen jäbä, jolla on Ray-Banit yleensä päällä. Ja sit se vetää semmoisella longboardilla keskellä New Yorkia ja sitten se tekee blogeja. Se on semmoinen content creator ja sit se... Mutta anyway, se on oikeesti voisin kuvitella, että ihan makeat meininki. Se on number one vlogger. Okei. Niin heti mä menin katsoa silleen vlog. Mä katsoin, kuka on numero yksi. Ja se teki yhden vlogin, missä kertoo, että mitä vlogissa pitää olla. Niin kuin 10 minuutissa, että mitä sun pitää tehdä. Ja sitten mä aloin katsoa sitä, mä olin koukku siihen. Ja sitten pikkuhiljaa mä menin koukkuun ja mä tein vlogeja. Mutta mä oon ollut ihan varma, että se pistää niitä ulos. Siinä on monta syytä. Totta kai. Yksi niistä syistä on silleen, että aitous on, mitä me myydään. Me ollaan aitoja, missä me tehdään. Tiedätkö? Se on just näin. Koska hyvä pränkki on just sellainen, missä pystyt esittämään niin kuin vartija, tiedätkö? Joo, mä oon vartija. Hei, näytä, mitä sulla on taskussa. Yep. Eikä silleen, näytä, mikä sulla on taskussa. Just näin, joo. Koska kyllä. Se ei enää hauskaa. Ei. Se, jolla sä teet sitä pränkkiä, sekin älyy, että okei, tuolla on joku ongelma. Niin, kyllä. Tavallaan se näyttää mielenvikaiselta, että se ei ole... Autenttisuus on niin, se. Niin, kyllä, ehdottomasti. Ja se on haastavin. Joo, mutta sitten pikkuhiljaa, niin kun mä menin enemmän thai-nyrkkeilyä tälleen mun serkun kautta, tai me kiinnostuttiin MMAista. Joo. Ja Khabibilla on tuossa matsi. Khabib. Kyllä. Ja sitten
Sen, ja sitten oli se Khabib ja Conor matsi, ja Khabib tappoi sen huolelle. Se oli hullu. Siis se oli pakko hullu. Sanoa, mä tykkään Conorin tyylis, mun mielestä sen swagger. Se myy, se myy. Se myy. Se myy. Ja sitten tota, sit mä aloin katsoa Joe Rogania, kun se puhuu taistelusta. Ja se puhuu näistä asioista, mistä sä puhuit. Tiedätkö, niin kuin elämästä ylipäätänsä ja tämmöistä asioista. Sitten mä olin silleen, hei, mä tykkään puhua, tiedätkö. Ja sitten mä opin samalla tekemään jotain noita blogijuttuja. Sitten mä yhdistin noin kaksi asiaa. Mä silleen, boom, mä voisin tehdä tollaisia videoita. Eihän se ykkösellä ikinä onnistu, siinä kestää aina paljon. Onnistuiko sulla mitään ykkösellä, kun sä aloit tekemään videoita ja noita? Siis se prankki onnistui ykkösellä. Mä olin niinku tosi yllättynyt, kuinka niinku onnistunut setti se oli. Se oli eka kuvaus, ekat prankit, ekat niinku tavallaan kohtaamiset niinku näiden prankkityyppien kanssa. Ja tota, se onnistui tosi hyvin, mutta sen jälkeen kaikille niin kuin varmaan tulee se ongelma jossain vaiheessa, se on niin hyvä se video, niin hyvin onnistunut se pränkkäys, että sitten on paineet luoda niin kuin yhtä hyvää tai parempaa. Niin sitten tavallaan se, mä aloin miettiä tosi paljon, niin kuin toi hitsi, että pystyykö mennään ylittää tätä pränkkiä, koska se oli omasta mielestä tosi hyvä pränkki. Onnistuminen. Onnistuminen, niin kyllä. Ja sitten se on niin kuin tavallaan se, että se on se paine tavallaan luoda parempaa, koska se kehitys vaatii sen, että sä luot parempaa, että sä menet aina askeleen eteenpäin ja teet parempaa ja laadukkaampaa ja hienompaa. Niin se on tavallaan se paine, mikä mulla on niin kuin luoda parempaa ja kehittyä samalla. Ja sun kuitenkin tuon prankin tekeminen, se on tosi luovaa ja tosi raskas. Se on tosi raskas yksin. Vaikka sä teet sen 5 minuuttia, mikä on tosi paljon, sä teet minuutin prankin, tiedätkö? Minuutin verran sä oot niin kuin täysin siinä messissä, et yhtään naura, tosi vakava, tiedätkö? Leikit ihan niin kuin sä oikeasti oot tyhmä tai kyllä, outo, kyllä, tiedätkö? Kyllä. Se on, ja aina niinku kuvastaa. Ja joka kerta sun pitää niinku antaa isompi shokki sun kyllä, yleisölle, kyllä, mikä on niinku kyllä. Mun mielestä toi on se sairain asia tässä kyllä, koko hommassa. Kyllä, kyllä, ehdottomasti. Et mun pitää koko ajan miettiä hurjempia. Mutta onneksi ne mahdollisuudet on kuitenkin rajattomat. Että siis on paljon asioita, mitä mä voin tehdä ja miten mä saan reaktio. Et kysehän on periaatteessa reaktion luomisesta. Että tavallaan se, että mitä isompi reaktio, sitä enemmän se onnistunut se pränkki. Että tavallaan ne keinot, mitä sä luot sen reaktion, niin niitä on monia. Ja mä oon vasta niin kuin matkan alus, että mun pitää lähteä kokeilemaan monia eri juttuja. Tää on niin kuin pelkästään kokeilu ehkä tällä hetkellä, tää homma. Mut tiedätkö, vaikka niin kuin sä koet, että sun tuossa hommassa on niin kuin tosi paljon tota, että sun pitää olla tosi erilainen. Eikä tää jaksa katsoa 5 vartia pränkkiä peräkkäin. Ei. Right? Mutta mä veikkaan, että se on myös sama muissakin asioissa, koska mulki, jos olisi vaan niinku periaatteessa, jos me vaan tehtäisiin podcastia, no se on vähän erilainen podcasti, mutta mun mielestä parhaat podcastit on sellaisia, että kun sä saat vieraan, josta sä et tiedä yhtään mitään. Joo. Joka ei ole yhtään, periaatteessa me tullaan ihan eri piireistä. Niin. Mä oon Itä, Hoods. Itä, I'm with you. Korso Hoods. ei näin. Sori, ei korsoisi mitään pahaa. En mä enää korsa. Sä hylkäät korsalaisia. Ei, toi voi cut the shit, eikö sä ne halua kertoa? Niin. Mutta se juttu on kuitenkin, mitä mä puhun tästä, että et pitää vaan miettiä, että oikeasti se ovi on auki, mutta monesti me rajoitetaan. Se on just jos se. Jos sä rajoittaisit itseäsi, että hei, mä vaan teen vartijapränkkejä, mä vaan teen foodisprankkejä, mä teen vaan tästä aiheesta, niin sitten sä rajoitat sun katsojia ja sä rajoitat itteensä ja kyllä, sun luovuutta. Kyllä. Ja sen takia niin kuin luovuutta ei pitäisi rajoittaa, vaikka se kuulostaa hullulta. Ei. Mulla on niin kuin kaksi pääperiaatetta niin kuin pränkkäämisessä, mitä mä noudatan. Ja ne on, niin kuin, että mä en aiheuta kenellekään materiaalista tai taloudellista vahinkoa. No niin kuin, se on se, niin kuin se asia, että se ei ole enää hauskaa, se ei ole niin kuin, kukaan ei naura sille, että sä tuhot jonkun omaisuutta tai aiheutat tappioon jollekin. Tai potkaset jonkun polveen ja sitten sen kävelet. Joo, ei mitään tällaista. Ja sitten myös se, että jos mä huomaan, että se kohde on jollain tavalla niin kuin huono-osainen tai jollain tavalla niin kuin mieleltään ei stabiili. Se voi sanoa oikeustomikelvoton, eli se ei pysty niin kuin oikeustomikelvoton, eli just tavallaan, että se ei niin kuin, että sillä on joku tavalla, joka vastaa hänen asioistaan, niin kuin, eli tavallaan sillä tavalla se mielenterveys, kaikki nämä, niin semmoisia meiltä pränkkikohteeksi, koska se olisi niin kuin väärin, saattaa aiheuttaa kuitenkin ne reaktiot tavallaan, mitkä ne tulee, mitä mä teen, niin saattaa jollekin olla liian niin kuin kovin juttu, niin saattaa laukasta jotain tai tulla traumua tai vastaavaa, että se pitää katsoa, tietysti. Ja silleen, muutenkin sun pointti ei ole tuoda niin kuin mielipahaa ei. Sillekään, jolle sä teet sen vitsin, vaan sä haluat, että se nauraa sunkaan sen kyllä, lopuksi. Kyllä. Eli sä oot sairas. Ja mun mielestä
mielestä on niinku, mun mielestä tavallaan hauska se, että se on eri juttu, jos me näyttäisi joltain niinku korittomalta ja köyhältä ja mielenvikaiselta, ja sitten mä menisin haistelemaan vaikka stringen jonkun ihmisen eteen, niin sehän olisi vaan, että hyvin vittu, mene pois siitä, niin kuin, että lopetat meidän halus oman vierelle. Mutta se on tavallaan eri juttu, kun mä tuun freshinä henkilönä siihen, niin näytän niin kuin ihan hyvin voivalta, ja mä tuun tekemään tätä tosi outoa, tosi poikkeavaa, niin se on niin hauska nähdä, kun se toinen on siitä, että mitä niin kuin tästä tapahtuu. Että et uskoiko se tähän, onko tämä piilokamera, mikä tämä on, tiedätkö, alkaa niin kuin epäilee. Ja sitten sen jälkeen se oli silleen, se voi mennä kertoa vaikka vaimolle, kun se menee himaan, että tänä mulla oli outo kaveri kaupassa. Mitä mulle kävi tänään? Se tuli juttelemaan mulle ja oli hölmö, joku ihan outo tapaus, että oli erikoinen päivä. Saattaa antaa sillekin ehkä jotain. En tiedä. Se on vaan niin kuin, mä pyrin siihen positiivisuuteen. Joskus se ei välttämättä onnistu. Joskus ne saattaa reagoida silleen, että ne ei ole positiivisia siitä, mutta se on se tavallaan se cost tavallaan tässä asiassa. Että kaikki ei välttämättä tarvitse miellyttää tai voi miellyttää. Niin ja siis kaikissa on varmaan niin kuin omat ja, niin kuin plussat ja jotta tuossa tulisi hyvä pränkki, niin totta kai sen pitää olla ihan hämmissä. Kyllä, nimenomaan. Ja siis tavallaan eihän se on pränkki, jos mä teen mun kaverille sille jonkun pränkin tai sille, tiedätkö mä meinaan. Jep, se on extreme laji, se on niin kuin, se voisi laittaa extreme lajiksi ja siinä on aina niin kuin myös joku, jonkun kustannukselle tehdään aina. Se tehdään aina jonkun kustannuksella ja se on niin kuin se on se pelin henki. Tiedätkö mikä siinä on mun mielestä ehkä niin kuin tosi se olisi pelottavaa. Mun mielestä pelottavaa niin kuin, varmasti sua niin kuin jännittää ja what not, koska sä tiedät, ihmiset on ihan erilaisia. Joku voi näyttää siltä, että se ei lyö ketään, mutta se lyökin. Joku voi näyttää siltä, että se ehkä lyö, mutta se on tosi hauska, että vaan naure sunkaan. Kyllä. Että sä et tiedä yhtään siitä reaktiosta. Mutta myös sekin, että ihminen, se jolle sä teet sen prankin, sekään ei tiedä, että miten se reagoi siinä. Tiedätkö? Ei niin. Koska me ei tiedetä, mitä me aiotaan tehdä silloin, kun me saadaan potkut. Kyllä. Tiedätkö, mitä meinaan? Paitsi semmoinen henkilö, joka on käynyt sitä potkuskeneä tosi monta kertaa päästä. Jep. Mutta muuten me ollaan silleen, niin kun se pysäyttää sen henkilön silleen, mitä mun pitäisi tehdä tässä? Pitäisikö mun vaan näyttää, että mulla ei ole dildo, vai pitäisikö mun sanoa, että näytä se video mulle? Tiedätkö, niin, kyllä. Tiedätkö, mitä meinaan? Jep, se onkin, mutta mä oon ottanut sen mentaliteetin, että jos tulee semmoinen hankala tilanne, vaikka että se käy päälle tai jotain, niin mä ajattelen vaan sen, että se on videon kannalta hyvä asia. Siinä pitää olla vähän hulluutta, ja mä tiedän sen, että mä osaan itsekin tapella, eikä kyse ole siitä osaanko mä tapella, mä osaan puolustautua, iskui vastaan, niin tavallaan se, että jos siinä kävisikin jotain sellaista toinen hyökkäys, niin se olisi ihan tavallaan videon kannalta hyvä matsku. Mutta totta kai se järkyttäisi. Mä voisin sanoa tälle, että jokainen pränkkäri, joka kohtaa väkivaltaa, niin se järkyttää niitä. Ei se ole niin kuin, että wow, että oli hieno juttu. Kiva, kun löit mua. Niin saattaa siinä videoa sanoa, että wow, että mä sain niin kuin mustan silmät, että hei, hauska juttu. Mutta kun ne menee himaa, niin kyllä ne ajattelee, että ei vittu, että oli, niin kuin, että oli ikävä tapaus. Mutta että se videon kannalta se oli ehkä niin kuin hyvä asia. Joo, mitä sparrat sä? Nyt on vähentynyt. Kyllä mä hakkaan säkkiä. Tämä on se hyvä puoli, että aina kun mä hakkaan säkkiä, musta tuntuu, että mä oon Mike Tyson ja mulla on tulee se fiilis, että mä haluaisin jatkaa tätä hommaa, mutta nyt on niin paljon kiireitä, että pitää keskittyä yhteen asiaan kunnolla. Totta kai. Ei mä vaan sitä, että mä itse niin kuin sparraan, koska siinä on jotain. Säkin hakkaaminen on tosi terapeuttista. On. Se on niin terapeuttista. Susta tulee rauhallisempi ihminen. Tiedätkö? Kyllä, jep. Se poistaa sen paineen paljon nopeammin kuin puntti. Se antaa tavallaan, se luo sen tavallaan, se pääset tavallaan siihen eläimelliseen se moodiin. Sä hakkaat, pam. Ja sit sä huomaat, että sä oot se mies. Sä oot niin kuin se rauhatyyni. Tulee se, että se on vähän egoismi. Se on vähän. Pitää olla vähän se on. Se on tappelu, että se voi ajatella silleen, okei, mä oon ihan ok tyyppi. Sun pitää ajatella, että mä tuhon tämän. Kyllä, tiedät, just näin. Mutta niin kuin sokka irti niin sanotusti. Vähän niin kuin cheeks on. Yo, cheek, tuu tänne. You know how it is. Meidän pitää varmaan jossain vaiheessa mennä treenaamaan. Jos otetaan video ja näyttää noin. Mä oon tosi huono sparraa. Tai mä oon ihan ok. Tai en mä tiedä. Se riippuu, mihin sä vertaat mua. Mutta vaikka mä saan turpaan. Ja mun serkku Niloy Khan, joka puhui UFC:ssä yhdessä jaksossa, niin se pistää sen IG:seen aina, niin, missä mä niinku, mä oon huono paini, mutta mä rakastan painia. Joo. Ja sit välillä se on mua parempi paini, ja sit välillä se choukkaa mut. Ja sit se pistää videon siihen, ja sit mä joudun niinku täpäyttää. Tiedätkö paljon se syö mun egoa? Se on varmasti tosi paljon, koska se tulee vielä videolla, jos näkee sun naaman, tiedätkö? Ihan. Joo, ja sit se aina kysyy multa, koska se on mua nuorempi, että hei, onks tää ok, jos mä pistän Instagramiin. Sit mä oon silleen, joo, totta kai pistä, tiedätkö? Mä oon silleen, että ensinnäkin,
tämä ei määritä mua. Mm. Ja mun pitäisi olla vahvempi kuin tämä. Koska just tuolla näin. Ulkona tulee olemaan ihmisiä, joilla on tosi kova mielipide musta, tiedätkö? Ja mun pitäisi olla valmis siihen. Ja toi on totuus. Mun pitää oppia hyväksy totuus. Jos saatat turpaa, tiedätkö? Be a man, tiedätkö? Ja sä opit siitä, kun elämä vetää sua turpaa. Kyllä. mulla oli 20-vuotiaana helvetin kovia, tai helvetin isoja semmosia itsetunto-ongelmia. Ja sen takia mä aloin tappelemaan. Mä lähdin vapauttelemaan, mä lähdin potkunyrkkeilemaan. Just sen takia, että mä pystyisin olemaan se mies, se leijona, mikä niinku kasvattaa mua henkisesti ja fyysisesti. Siinä on jotain. Nyt mä oon rauhoittunut. Mä oon niinku löytänyt myös se itsevarmuuden jostain muualta, mutta se on edelleen mulla täällä näin, että pitää olla se mies. Sun pitää tietää, mihin sä oot capable. Kyllä. Tiedätkö? Ja sitten tavallaan, kun tulee joku, mä en halua tapella, se olisi inhottavaa lyödä ketään. Mutta sitten kun joku tieksä tulee sun niholle ja niinku saa se sun niinku tieksä sen ottaa sen sokan pois niinku cheek. Niin, sit mä vähän pelottaa mitä mä voin minkälaista tuhoa mä voin aiheuttaa. Siis ihan oikein. Välillä kun sä varmaan lyöt jotain säkkiä sä vaan katot silleen, näin, jos olisi jonkun. Kun mä oon nykyään heavyweightin, mä oon 90 kiloa, mä oon lihannut ihan hemmetisti. Nice. Sä oot kyllä vähän kasvanut siis viimeksi. Mä nähtiin salil varmaan kyllä, viimeksi. Kyllä. Siis mulla on tullut raskauskiloja sun muuta, mutta siis kyllä lähteekö mun siihen pommeja tällä hetkellä. Venytteletkö paljon? Nyt on jäänyt vähän, mutta mä oon vähän punttia ja tiedätkö, pitäisi venytellä. Ei mun enää jalka nouse hirveästi. Tiedätkö, mulla oli silleen yhdessä vaiheessa, että mä kävin tosi paljon salilla. Mä keskityin siihen niin kuin kokoon ja tollaisiin asioihin. Sitten mä itse niin kuin aloin miettiä, että sen jälkeen kun mä aloitin thainyrkkeilyä, mä aloin miettiä silleen, että tää on tosi raskasta. Jos se painoo. Joo, ja sit mun niinku kunto ei ole niin hyvä. Mm. Ja sit mä aloin miettiä silleen, että hei, mä halusin olla niinku 90-vuotiaana sellainen, joka pystyy käydä vielä lenkillä. Kyllä. Ja sit mä just venyttely ja martial arts, eli mitä noita kutsutaan? Martial arts. Taistelu, kamppailulajit. Niin, kyllä. Kamppailulajit, niin sun pitää venytellä. Koska aina kun sä venyttelet, sä arvostat sitä, että okei, nyt se potku meni vähän korkeammalle. Ja nyt se meni oikein se tekniikka. Kehon hallinta. Ja sun pitää, niin kuin, mä itse olen laiminlennut venytys tosi monta vuotta nyt tässä näin. Mutta just se, että kyllähän se on tärkeää. Mä niin huomaan kuin heti, jos mä en ole venytellyt, tiedätkö, että kuin jumis mä oon. Joo. Ja ei ole kertaakaan ollut sellaista, että hei, mä venyttelin, tää oli huono idea. Mutta on ollut sellaisia, että vitsi, mä menin salille, mä menin vähän liian kovaa, tiedätkö, olisi pitänyt ottaa vähän iisimmin. Varsinkin, kun sä et ole tehnyt vähän aikaa. Se on se, että salille sun on vaan pakko pumpi päälle, että sä näet hyvältä. Sitten se unohtuu kaikki semmoinen tärkeä unohtuu, just kaikki venyttely. Play the long game, niin, play kyllä, the long game, tiedätkö, aina pitäisi kyllä miettiä sitä niin kuin pidempää peliä. Niin pitäisi. Kuinka monesti ihmiset valitsee sen lyhyemmän pelin? Sen nopean vaihtoehdon. Nopea nautinto, tai sille olkoon se työ. Sä teet sellaista työtä, mitä sä et haluaisi tehdä, mutta sä oot silleen, että hei, I gotta pay bills, tiedätkö? Yep, tai sit oot se sellainen, että okei, okay, I gotta pay bills, but I gotta find my soul. Niin yep. Kuin sä sanoit, että sä yritit etsiä ittees, mäkin yritin etsiä itteeni, ja mä oon tehnyt tosi monia erilaisia juttuja, säkin oot tehnyt erilaisia juttuja, mitkä on kuitenkin loppujen lopuksi niin kuin tuonut meidät tänne. Tähän samaan pöytään. Niin, kyllä. Niin, tavallaan. Silloin joskus back in the days oltiin yhdessä ja hengailtiin. Ja kumpikaan ei tehnyt yhtään toisista, että me tehtäisiin tämmöistä juttuja. Jostakin me ollaan tässä. Se on some. Mutta hei, jatketaan seuraavassa klipissä. Nice. Urheilu mun mielestä on tosi hyvä apu kaikille. On. Ihan sama, että mitä sä teet, sun pitäisi urheilla. Ihmiskeho on luotu siihen, että me tehdään vaikeita asioita meidän mielellä ja myös meidän keholla. Nyt miten sä harjoitat sitä, on tekemällä sun noita prank-juttuja. Mä harjoitan tekemällä tällaisia podcasteja, tietsä, editoin videoita, otan kuvia, tietsä. Yep. Se on mun henkistä tai mielenvoiman rasitusta tai tietsä, mielikuvituksen kyllä rasitusta. Mä treenaan mun mielikuvitusta. Se on niinku periaatteessa ihmisellä on moni ulottuvuuksia, mitä sä voit tavallaan mennä niin cross the boundaries, niin niinku yli niinku tavallaan ylittää sun rajoja. Se on just se fyysinen puoli, sun pitää tietysti niinku fyysisesti latautua, tehdä niitä rasituksia, mennään eteenpäin ja myös henkisesti sitä rikkautta, mitä sä duunaat, tämmöisiä juttuja, mitä me tehdään, niin on niin kuin, mitkä tavallaan ruokkii sitä mieltä ja ruokkii sitä motivaatioa tehdä ja mennään eteenpäin. Monilla, se on harmi, monilla ei ole sitä. Niin monet ihmiset on, tiedätkö, että ne niin kuin tekee sitä duunia, ne tekee niitä arkipäivän asioita ja ne miettii, että jotain puuttuu elämästä. Se mielekkyys, se tavallaan se, että sä koet olevasi tärkeä ja hyödyllinen ja että sä oot jossain, jos joku on sellainen juttu, mikä on nautintoa, niin monilla ei ole sitä. Se on bless, jos ne, jotka löytää sen. Joo, ja sitten se on mun mielestä tietyllä tavalla sun sielu huutaa, että hei, mä haluan tehdä jotain. Kyllä, tiedätkö? Kyllä.
joka merkitsee mulle eri tavalla jotenkin tärkeää. Niin, kyllä. Se on kaunista, jos ihmiset löytää sen työssään, koska... I mean, jos sä teet sellaista duunia, missä saat rahaa, jos joku päivä, tiedätkö, me ei tarvitse tehdä enää, me puhutaan näistä meidän osa-aikaisista töistä tai tällaisista keikkahommista ja meidän duuneista, että hei, me tehtiin tota ja sitten jaksettiin sama painaa duunia tähän kyllä, hommaan. Kyllä. Mutta sitten joku päivä me voidaan katsoa taaksepäin ja nauraa näille, että itse asiassa oli niinku vaikeeta. Niin oli. Ja sitten me voidaan tehdä niinku työkseen just tällaista. Jep. Ja se on, mä oon miettinyt tavallaan, että se duuni voi olla mikä tahansa, kunhan sä oot vaan onnellinen, että sä teet sä sun duuni. Se voi olla vaikka, että sä oot roskakuski, niin jos sä oot oikeasti vilpittömästi onnellinen, että sä teet, sä meet himaan, sä oot onnellinen, heräät aamuun siihen duuniin ja sä oot onnellinen, niin se on go for it, se on ihan ok. Et tai jos sä teet vaan sitä duunia ja sit sulla on joku nyrkkeily tai sä harrastat potkunyrkkeilyä ja tiedät sä saat siitä kikset. Jep, jep. Niin, sekin niin, on hyvä. Niin on, se on se just se positiivinen. Sen ei tarvi olla välttämättä työ, mutta kunhan niin, se on sun elämässä. Joku semmonen, mikä luo sun merkityksen. Mikä hioo susta timantin, tiedät sä, tekee susta mentorin jollekin. Älyt sä mitä meinaa? Sun pitää itse mennä se matka läpi, että sä voit mentoroida muita. Se ei pysty keskinäräisenä, se on niin, se on tavallaan, jokainen mentori, sen pitäisi mun, niin kuin varmasti pitääkin mennä joku, tiedätkö, kivinen polku läpi. Että sä voit saa sen kokemuksen siitä, että sä voit kertoa muille asioita. Sen takia mentorit niin kuin tietää, mitä kaikki virheitä voi tapahtua ja tulee tapahtua, tiedätkö? Kyllä. Ja ne on myös, mun mielestä yksi niistä asioista on silleen, että ne on aina valmis oppia ja löytää uuden tavan tehdä sitä samaa asiaa. Kyllä. Että ne yrittää löytää uusia ulottuvuuksia. Jos sä oot vaikka thai-nyrkkeilijä, sä mietit silleen, millaisia komboja mä voin tehdä, miten mä pystyn kaataa sen pois. Ja jos sä oot niin kuin, siis kaikissa meidän... duunissa tai tekemisissä on semmoinen taidepuoli siitä. Niin on, niin on. Niin on. Mä halutaan varmaan, niin kuin, tai se, niin mikä mulla on se, että mä haluan luoda tätä pysyvää. Mä teen jonkun asian. Se tavallaan, miksi se kamera on hyvä siinä, että sä voit manipuloida ja muokkaa tavallaan sitä viestiä, minkä sä voit luoda. Mutta myös se, että se on sit taltioituna se hetki siihen kameraan, että sulla on jotain, kun sä voit vanhana katsoa, niin sä oot tehnyt jotain, sulla on muisto, sä oot tehnyt jotain. Sä tavallaan pääset siihen aikaa käsiksi. Tää sä oot sairas jätkä. Mulla oli ihan samanlainen niin kuin visio tästä jutusta. Mä sanoin silleen itselleni, että ihan sama, vaikka tästä podcastista ei tule mitään, mulla on jotain, mitä mä voin näyttää mun lapsille. Just tällainen näin. Henkilö mä oon ollut. Kyllä, kyllä. Ja sitten, kun sä oot kamera edes, niin sä yrität tehdä sellaisia asioita, missä haluat olla myöhemminkin, tiedätkö, ylpeä. Kyllä. Ja sä teet hienon prankin, tiedätkö, vaikka se olisi kuin nolo juttu, mutta sä voit olla ylpeä, koska se ei ollut semmoinen... huono prank. Ei. Se oli semmoinen kovanlaadun kyllä, prank. Kyllä, se, yes. Se vaatii jotain. Se vaatii niin. jotain ja se näyttää, että mitä sä osaat. Tiedätkö? Ja se, että sä saat iloa annettua muille ihmisille. Sä oot kunnon esiintyjä. Mun on pakko sanoa, että sä oot niinku naturaalinen esiintyjä. Ja mä tiedän, että sua jännittää myös, koska mäkin on naturaalinen esiintyjä. Tiedätkö? Se jännitys on kauhea. Siis ne epäilykset aina kun tiedätkö, sä... Tänäänkin, kun mä tulin tänne, ennen mä olin himmas, mä lähdin, mulla oli tavallaan se, että miten mä esiinnyn, minkälainen mä oon ja miltä mä näytän ja pidät sä musta ja tiedätkö, kaikkia semmosia epäilyksiä, no ne demonit, mitkä tulee koko ajan valtaan, mutta tiedät tavallaan sen, että sä oot hyvä niin kuin sä oot. Se on vaan se, sun pitää hyväksyä se. Se, että on täydellisen komea, se, että on täydellisen hyvä puhumaan, se, että on täydellisen mitään, mutta sä voit silti olla oma itses ja se on kaunista, jos sä pystyt vaan olemaan oma itses. Se on vaikea. Se sinnekin menee aikaa, mutta se on kaunista, kun sen pystyy ymmärtämään. Mä en pystyisi sanoa tuota paremmin. Mä en pystyisi mitenkään kuvaa tuota paremmin, mitä sä kuvasit tämän homman. Ja sä osaat myös selittää hyvin asioita. Noin sellaisia, milloin sä huomasit, että sä oot hyvä tuossa hommassa? Tai miten sä harrastit, tai miten se ilmeni sun lapsuudessa tietyllä tapaa? Miten sä mä olin lapsen aika villi ja utelias, ja sit mulla on aina ollut, mä oon aina halunnut ilmaista itseäni, ei välttämättä puhumalla. Sä et ole kiusaaja, vaan sä oot semmoinen, joka tykkää pitää hauskaa ja riehuu vähän siihen läpällä. Joo, kyllä, kyllä. Et siinä on vaan hauskaa mukana, silleen positiivista vibaa. Vaikka sä riehut, niin siinä on kuitenkin joku hyvä, että se ei ole mitään kiusaamista. Ei, nimenomaan. Mä oon itse kiusattu lapsena ja se oli inhottavaa. Ja silloin, ja mä oon niin kuin, mitä tulee kiusaamiseen, niin mä oon aina ollut sitä mieltä, jotka vaan siihen pystyy, jotka on kiusaamisen uhreja, että kun ollaan lapsi ja ollaan nuori, niin jos sä oot lopettaa kiusaamisen, niin sun pitää stand the fuck up, että sä hakkaa säijä. Sun pitää lyödä ja puolustautua, koska se on crew-maailma, se lasten nuorten maailma. Ei ne ymmärrä empatiaa siellä. Siellä ei ole mitään empatiaa. Se kiusaajalla on paha olla, niin se ymmärtää vaan fyysisen, tiedätkö, niin kuin voiman. Ja mun mielestä
se on ainoa asia, mikä pystyy niin kuin... Mä sanon ton toisella tavalla. Ainoa tapa, miten sä pääset kiusaamisesta pois, on, että sun pitää näyttää sun keholla ja mielellä, että enough is enough. Kyllä. Ja joskus se vaatii sitä, että jotkut saattaa lyödä sua, ja silloin sä et saa näyttää, että sä oot haavoittuvainen, vaan näyttää, että mua ei kiinnosta. Jep, jep. Vaikka sä saisit turpaa, mua ei kiinnosta. Mä annan sulle pari. Mä en pelkää sua. Kuka sä luulet olevasti? Sä et kerro, kuka mä oon. Mä tiedän, kuka mä oon. Kyllä. Ja ihmiset pelkää tätä. Jep, jep, ihmiset jep. pelkää ihmisiä, jotka kävelee näin. Itse varmasti. Jep, tiedätkö? Jep. Ne alkaa sanoa tyhmiä asioita, tiedätkö? Se alkaa puhua tyhmiä. Ootko huomannut? On, jotkut jätkät puhuu silleen, niin kuin, että niistä tulee epävarmoja, kun ne on sun ympärillä. Ne on silleen, että vitsi, toi puhuu tosi mukavasti. Vitsi, toi ei ole mitenkään mulkku. Joo, se pelottaa vähän ihmisiä. Se on joku jänne juttu, että se pelottaa vähän ihmisiä, jos sä oot itse varmaan, sulla on hartiat pystyssä, niin kuin tavallaan tuot sun omia mielipiteet esille. Välillä ehkä kärkkäästikin ja tälleen, mutta anyways, mutta se saattaa ehkä vähän niin kuin pelottaakin jengiä, mutta se on ehkä just tavallaan se, että kun sä otat sun tilan haltuun. Kysymyshän on just siitä, kun sä meet uuteen paikkaan, siellä on ihmisiä, sä otat sen oman tilan haltuun ja sä näytät sen, että tää on niin kuin, mä oon nyt tässä näin ja mulle voi jutella, mä juttelen täällä ja mulla on hyvä meininki, niin saattaa luoda sitä epävarmuutta jollekin, muut ei pysty siihen. Se luo sen epävarmuuden, että onko musta jotain vikaa, kun mä en pysty tavallaan, vaikka tuo energia, mikä tuolta tulee, niin se on jotenkin niin semmoista, että hei vitset, niin kuin, vähän vaikea olla tässä tilanteessa. Mä oon ollut ennen itse siinä tilanteessa, kun on ollut itsevarmoja tyyppejä, kun mä sanoin, että mulla oli aikaisemmin itselle itsetut ongelmia, silloin just back in the days, niin tavallaan mulla on hyvä perspektiivi siitä, että nyt mulla on se tila hallus, mutta silloin mulla ei ollut, niin se tuntui jotenkin tosi silleen, oli tosi vaikea olla fyysistä, vaikka mä tiesin, että ei se aiheuta mitään pahaa, mutta jotenkin se vaan tuntuu, se miten se voi sanoa englanniksi, se, niin kuin, mikä se on se sana? Irritates. Onko se irritates? Vähän niin kuin ärsyttää tai silleen, niin kuin, että se on semmoinen. Se on ihan niin kuin sieltä tulee taas säteitä. Niin kuin... silleen, tee sulle mitään, mutta sulla on semmoinen fiilis, epämukava olo. Jep, mutta onneksi mulla on aina, niin kuin, jos puhutaan siitä, että minkään tyyppi mä oon, niin mä oon aina ollut semmoinen niin kuin hullu positiivinen. Mä oon aina heittänyt tyhmiä juttuja. Mä oon aina niin kuin ollut siinä, jos mulla on ollut epävarma olo, niin mä oon silti jotenkin onnistunut tuomaan sen mun positiivisuuden esille ja heittää sitä hölmöä juttua ja rentouttaa jengiä. Mulla on sama juttu ja mä veikkaan niin kuin yksi semmoinen iso icebreaker, eli niin kuin, kun kaksi uutta ihmistä tapaa ja sitten niiden välillä on semmoinen jää, koska ne on ihan varma, että sä haluatko toi jutella vai ei. Sä et tiedä oikein, kuka tämä toinen tyyppi on ja samoin toista päin. Niin huumori on semmoinen hyvä icebreaker. Let's laugh about something. Yep, yep. Ja tiedätkö, sulla on myös sekin, että sä pystyt nauraa itsellesi. Mä pystyn nauraa itselleni, tiedätkö? Yep. Mä pyrin olemaan nöyrä. Okei? Okay? Ja yksi tapa välillä sun pitää nöyryttää itseäsi. Tai se on totta. Ei silleen, että anna muiden kävellä sun päälle. Ei, se. Vaan se on silleen, että sä sanot, että sä hyväksyt, että hei, mäkin voin tehdä virheitä, että mä oon niin virheen ulkopuolella. Jep. Mutta mä yritän. Jep, se on niinku siinä tilanteessa, sä tavallaan tarjoat sun nöyryyttä. Not talking, but confident. Jep, sä tarjoat sun nöyryyttä. Esimerkiksi mä tulin tänne näin, mä tarjoan mun nöyryyttä just olemaan niinku mukavaa tälleen näin. Ja niinku tavallaan anna se signaalin sulle, että mä oon vaan niinku tässä, että mä oon vaan, että ei mulla mitään, mä en tuu minkään niinku, tiedät sä, Egon kanssa tänne, tiedätkö sä? Mut silti mä oon hartiat pystyssä, silti mä oon niinku se, tavallaan se kaappi tai siis se seinä. Siinä on hieno, se on tavallaan, se pitää tehdä silleen tosi tyylikkäästi. Ja mun mielestä toi on niin kuin, being a man is that sä oot nöyrä, mutta sä et alistu. Kyllä. Sä oot nöyrä ja sä tiedät, mistä sä teit väärin ja sä otat vastuut siitä. Kyllä. Ja sä et kiusaa muita, vaan sä oot siellä niin kuin... Sä oot neuvomassa muita. Tai tälleen. Mä huomasin, kun mä aloitin uuden duunipaikan, niin... Siinä aluksi tulee vähän sellainen olo, tietsä, kun ei tunne ketään ja ei oikein messis missään jutuissa. Siis mä huomasin, että suomalaiset niin kuin ainoa tapa, miten sä pääset messiin niiden niin kuin skeneen, on silleen, että sä meidät dokaan niiden. Niin se on totta. Se on... Mä oon silleen, niin kuin, että ei ole mitään muuta tapaa, että sä pääset siihen ryhmään sisään, koska toi on vaan niin kuin karu fakta. Se on. Ei silleen, että mä tuomitsen mun juuripaikan juomista, mutta... Mä oon ihan samaa mieltä. Se on jotenkin niin... Jotenkin...
esim mulle se avautuminen on niin helppoa. Mä pystyn niinku ja mä en niinku juo, niin sit se on vähän niinku sille, että mitä ihmettä. Niin sitten samalla levelillä silloin. Mutta sun pitää löytää toisia tapoja, tietsä. Mut kun suomalaiset on just silleen, että kun ne ottaa sen muutaman huikan, niin sitten pystyy veljeillä. Et muu voi tulla niinku se veljeolo, mä voin veljeillä ilman, että mä niinku käytän mitään. Se niinku mulle. No meillä on veljeolo ilman, että me käytetään mitään, tietsä. Ja sit niinku joo, ja mä sanoin, ja mä, tavallaan se arvostus, kun mä tulin tänne näin, mä katsoin, ja mä heti, wow, mun piti kertoa, että kuinka paljon mä arvostan sun duunia. Sori, tää mesta on niin likainen, no, likainen vaan siis silleen, että mulla on vaan kamat eri paikoissa, tiedätkö? Niin, no ei mä edes huomannut sitä. Mulla on duuniputki päällä, tiedätkö? Ja sit tänään oikeesti mä mietin, ja mä sanoin mun kollegalle, mä olin silleen, vitsi, mulla on yksi podcast tulos, mut ei kyllä yhtään jaksaisi. Mä en yhtään ottaisi paheeksi, jos Kaitsu jättäisi välissä, tiedätkö? Ja sit mä, No on aina ne epäilykset, mitkä tulee. Joo, ja sit vähän, tiedätkö mitä? Mulla on ollut niinku tässä pari viikkoa, että mä oon epäillyt mun podcastin tekoa. Koska välillä podcastit, tiedätkö, kun sä oot liian lähellä sitä asiat, niin sä et haista enää siitä, niinku mikä toimii, mikä ei, ja miksi sä teet kyllä sitä. Ja joo, mitä se antaa sulle. Joo. Mutta tänään, kun sä tulit, tiedätkö, mulla on sellainen fiilis, että vitsi, tää on just sitä, mitä mä haluan tehdä. Se vaatii oikein henkilön. Arra mitä? Se vaatii oikein henkilön, että saat sen inspiraation. Mä oon tehnyt tämän pränkkiä semmoisten ihmisten kanssa, että ne tappaa mun luovuuden. Mut tulee heti semmoinen, että ne pystyy olemaan itteni. Ne määrittelee, mitä mun pitäisi tehdä. Teet tolleen, teet toi hauska juttu. Mut tulee heti ne sulkeutunut fiilis. Mä oon niin kuin, että en mä pysty. Se vaatii sen ihmisen, joka ajattelee samalla tavalla. Mä oon puhunut aikaisemminkin tässä. Se vaatii ihmisen, joka ajattelee samalla tavalla. Se näkee sen vision, jolloin ei tuomitse heti. Tuomitse vähän niin kuin, okei, maistetaan tätä. Niin, mistä maistuu? Niin. Okei, tuossa on jotain juttua. Jep. Ja sitten se lähtee niin kuin rullaa se homma. Ja ne ihmiset on harvassa. Mutta se on myös sitä rikkaus tavallaan, että kun sä löydät sen oikein ihmisen, niin sä lähdet tekemään sitä omaa juttua. Sitten se on rikkaus, kun sä niin kuin onnistut siinä. Koska moni ei pysty siihen. Moni, siis, niin, se on. Se on vaan karu fakta. Ja siis, mulla on silleen, varsinkin kun mä teen tätä podcastia, tiedätkö, niin tässä mun pitää niin kuin jatkuvasti miettiä, että miten tässä tulee joku järkevä keskustelu, tiedätkö, kyllä, mikä kehtaa pistää nettiin. Niin mä uskon siihen, että jokaisella meillä ihmisellä on oikeasti tosi paljon kerrottavaa ja tosi paljon tarinoita, mitkä niin kuin keskusteluja, mitä me käydään meidän pään kyllä, sisällä, kyllä, tiedätkö. Kyllä. Ja ne ei tule ulos ikinä. Ja jotkut niistä voi olla tosi hienoja ideoita. Ja sillä tapaan nämä ideat, kun ne on tässä päässä, sitten me lausutaan jotain ääneen, tiedätkö, niin kuin tällaista sound wavea, ja me otetaan ne niistä. Tulee tähän meidän korvaan, ja meidän aivot rekisteröi, mikä se on, ja sitten me tehdään vaatteita, me tehdään pöytiä, me tehdään laseja, tiedätkö, ja mikä näistä ei onnistuisi, jos ihmiset ei kommunikoisi. Kyllä. Ja mun mielestä se on vaan oikeat kysymykset. Meidän pitäisi keskittyä kysymyksiin enemmän kuin vastauksiin. Kyllä, mun mielestä kyllä, me keskitytään liikaa vastauksiin. Sen takia me ollaan silleen, että onko tämä oikein tai onko tämä väärin, tiedätkö? Mutta sä kysyt väärää kysymystä, my friend. Tiedätkö, mä itse niinku, aika silleen täysin niinku, totta. No siis silleen mä sanoisin, että mä oon niinku semi-uskonnollinen. Tai silleen mä uskon Jumalaa ja tälleen. Ja mä tykkään tosi paljon niinku lukea just isommilla historiaa mun mielestä. Ja niinku erilaisia niinku uskonnon noita koulukuntia tälleen. Joo. Ja mä oon vaihtanut koulukunnan sen takia. Koska mun mielestä toinen koulukunta... Sä oot niinku löytänyt uuden. Joo. Ja sit siinä koulukunnasta, ei se ole uusi, se on tosi vanha, mutta se on eri... tavallaan itse tavallaan uusi koulukunta siis silleen, että huomannut, että siinä on erilaiset, niin kuin, mitkä sopii sun... Joo, erilainen filosofia. Joo, ja yksi niistä filosofiasta, mikä on mun mielestä tosi kaunis. Ja ei taas silleen, että mä sanoin, että hei, kääntykää muslimiksi tai tälleen. Mä vaan haluan niin kuin, sanoa, että miksi mä valitsin tämän koulukunnan, koska sen imami... sitä kutsutaan Malik, niin kuin sen nimi on Malik. Jos mä saan ikin pojan, sen nimi on Malik, tiedätkö? Malik. Joo, se, kuulosti, tiedätkö, joo. Se on raamatullinen, se on, niin, se on uskonnollinen, mutta siinä on kuitenkin Malik. Se on niin kuin... Siinä on. Niin sitten me kutsutaan sitä Imam Malik, niin tämä Imam Malik sanoi tälleen, että ihmiset kysyy silleen, että hei, mitä jos ihmiset niin kuin, pystyy matkustamaan kuuhun, niin pitäisi, miten me rukoillaan, tai mihin suuntaan me rukoillaan, koska muslimit rukoilee, tiedätkö, Mekkaan päin. Niin sitten se oli vaan silleen, että sitten, kun ihmiset pääsee sinne, niin ne myös, jos ne löytää niiden tien sinne, niin ne löytää myös vastauksensa. Se ei lähtenyt spekuloimaan asiaa, että se oli lukemaan. Sitten se aina kysyi silleen, että tapahtuiko tämä, tiedätkö. Ja sitten myös niinku islamissa meillä on ollut silleen, niinku klassisessa islamissa, että me ei niinku mitenkään pidetä tiedet huonon asian, vaan me annetaan tieteen, tiedätkö, myös niinku mennä eteenpäin. Ja sit jotain niinku, oppii siihen. Joo, siis monet imamit ja myös papitkin oli tiedätkö, niinku tiedemiehiä tai sellaisia, jotka niinku luonnon tieteitä opiskeli tosi paljon ja tiedätkö, matkusti paikasta toiseen. Ja itse asiassa arabit teki ensimmäisen
maailman kartan, tiedätkö? Joo. Ne matkusti, tiedätkö, paikasta toiseen. Silloin kun oli keskiaika, niin silloin niin kuin, arabeilla meni paljon paremmin. Muslimeilla oli kulta-aika, tiedätkö? Kyllä, sitten kyllä. Kun renesanssi tuli, niin sen jälkeen muslimeilla se vähän niin kuin muuttui eri tavalla, se valtaan tasapaino muuttui tähän suuntaan. Tämä on vain historiaa, tiedätkö? Ei, ihmiset voi tulla... Mutta vaikuttaa silti tähän päivään. Niin, niin ja siis tiedätkö, mä en ota kaunaa historiasta, tiedätkö? Mä haluan vain oppia ja ymmärtää ihmisiä. Mä haluan ymmärtää, miten me ollaan päädytty tähän pisteeseen, koska mikään ei itsestään selvä, tiedätkö? Sen takia historiasta pitäisi ottaa oppia. Niin pitäisi, nimenomaan oppia. Mm. Ja mä huomataan, että sellaiset yhteiskunnat, mitkä on tosi tiedätkö, avoimia ja silleen, suvaitsevaisia, niin niissä yleensä niin kuin kehittyy korkea kulttuuri. Jep. Missä tapahtuu ihmisten välisiä tiedätkö, niin kuin kontakteja, että ihmiset niin kuin tutustuu eri uskontoihin, kulttuureihin, mausteisiin, tiedätkö, kauppa käy, niin siellähän niin kuin kaikki keksinnötkin tapahtuu. Jep. Mä en tiedä, miten me päädyttiin tähän juttuun. Mutta siis se juttu on silleen, me puhuttiin tuosta kysymysten kysymyksistä. Mm. Ja tää on niinku toi opettaja opetti mulle tänne, että silleen, älä aina odota, niinku, että eri aikakaudet voi tuoda eri kysymyksiä. Kyllä, koska eri kysymys on tärkeä siihen aikakauteen. Jos sä kysyt liikaa, jos sä kysyt itse liikaa asti, voinko mä tehdä tää, mites tää, niin sun järkeä menee niinku etsiin tyhjiä vastauksia, sä voit vaan mennä siihen matkalle, niin ne vastaukset kyllä tulee sen aikana. Että se on niin kuin, jos on liikaa kysymyksiä ja epäilyksiä, niin se aiheuttaa... Mietit, mikä on relevantti, tiedätkö, niin kuin, niin. Mikä on se relevantti asia? Mikä on se ensimmäinen prioriteetti, minkä mä lähden hoitaa, että tämä juna menee liikkeelle? Mm. Joo. Se on ehdottomasti näin. Oot sä ikinä miettinyt, että sä lopettaisit? Onko se ajatus käynyt? Pränkkäämisen. Joo. Tai, no, sanotaan tubettamisen. Tai pränkkäämisen. Okay. No vasta on aloittanut sen, että ei ole vielä. Että niin kuin, että pitää nähdä, mihin se juna lähtee, niin kuin, mihin se pääsee, mille asemalle. Mutta totta kai, kyllä mä myös mietin, että tuo pränkkääminen, niin se just se epäilys tavallaan, että onko pränkkääminen soveliasta vanhempana. Mutta sitten taas kun mä mietin, että miksi säätys voisi rajoittaa mun tekemistä, onko se niin kuin joku vaan henkinen raja, onko se joku, määritteleekö se yhteiskunta, että tuo pränkkääminen on soveliasta 40-vuotiaana. Mutta mä näen sen asian silleen, että mä en ikinä lopeta tekemistä. Että onko sitten, jos mua kiinnostaa tehdä tubetusta, tai mua kiinnostaa tehdä videoita, mua kiinnostaa tuottaa muussa tuotannossa jotain videoita, niin mä teen sen. I go for it, tiedätkö? Mm. Että ei se niinku jää pelkästään pränkkäämiseen, niin kuin me ollaan puhuttu aikaisemmin, niin videon tekeminen on hauskaa. Tämä on hauskaa puhaa, tuottaa, oppii. Ja mä en näe semmoista tilannetta, että yhtäkkiä unohtaisin kaiken tämän ja kaisin vaikka leipopullaa. Että ei se niinku, että kyllä mä uskon, että tämä on se juttu, mitä mä haluan tehdä. Ja se, että millä tavalla mä teen sitä, niin sehän on mysteeri. Voihan se olla, että mä lopetan pränkkäämisen pari vuoden päästä ja teen jotain muuta videoa. Tai mä teen kaikkea muuta. Ei se on vielä mysteeri. Mutta en mä kyllä näe, että mä lopettaisin. Koska tämä on se juttu tavallaan, missä haluaa kehittyä ja paljon opittavaa. Ja tämä pitää miehen tiellä. Mä ymmärrän. Jatketaan seuraavassa klipissä. Yes. Kuinka monta seuraajaa sulle riittäisi, että sä tekisit vaan tota? Koska me käytiin äsken tätä keskustelua, ja mä sanoisin, että mulle riittää 100 lojaalista seuraajaa, jotta tää niinku tuo mulle merkitystä. Koska mä ajattelen silleen, että mitä jos tän pöydän takana olisi 100 ihmistä katsomassa, kun me vaan puhutaan. Niin kuin oikeasti mielenkiinnosta, eikä silleen, että joku opettaja tai faija on vienyt kuuntelemaan jotain saarnaa. Toi on hyvä kysymys, koska... Monihan niinku haaveilee siitä, että et mahdollisimman moni seuraa sua, että tavallaan saat jonkinlaisen hyödyn, saat sen markkinahyödyn siitä ja saat tavallaan toimeen tulon siitä. Mutta sitten toisaalta sä oot kuitenkin keskittyä siihen, että niinku, et se on sun juttus, sä teet tavallaan omalla ilolla sitä ja se on hauskaa tehdä sitä. Niin etsi se raja tavallaan siinä, että teet sä vasta sun juttu sen takia, että sä oot menestyä. Vai teet sen takia, että se on hauskaa ja saatat ehkä niin kuin saada myös ylimääräistä, niin kuin, mitä nyt saatkaan, rahallista palkintoa siitä. Niin toi on hyvä kysymys, ja tätä varmaan pohditaan niin kuin kauan, että mikä on se raja, että et myy ittees. Että et vaan tee niitä niin kuin sen rahan takia sitä, vaan teet niin kuin sen takia, että tuotat hyvää kontenttia muille ihmisille. Niin ja sitten samalla kuitenkin toi niin kuin seuraajamäärä kasvaa. Mulla oli viimeksi, kun mä katsoin 126 lähiaikoina, ei tullut hirveästi seuraajia, mutta tiedätkö,
Pitäisi mainostaa enemmän Facebookista, että vajaksi pistää sinne. Se on nykypäivä. Osittain sen takia, että mä haluan nähdä, mitä mun niinku faija ja mutsin kaverit on mieltä tästä, tiedätkö? Mut sun pitää... vaan niinku, koska mä tiedän, että ne elää niin eri maailmaa, tiedätkö? Sulla on varmaan sama juttu. On. Mä oon saanut kaikki epäilyksiä. Kaikki vanhemmat ihmiset on just, että... Mitä sä näet? Joo, kyllä. Ja me joudun selittelemään paljon itteeni ja miksi mä teen. Ja se on välillä vähän raskasta. Että niinku, et just tavallaan se, että pitää... Niinku, selittää muille, miksi, mitä sä teet ja mikä sä oot. Niin se on niinku, välittekis vaan mielet niinku olla, että hei, hyväksy mut niinku sellainen kuin mä oon, jos puhutaan niinku lähipiiristä ja tälleen. Mut niinku, mulla on niinku pointti, mihin mä osin mennä. Mikä helvetti se on? Puhuttiin aluksi ennen tota, puhuttiin... Kysymyksistä ja sitten... Määrä seuraajia. Joo, kyllä. Niin, tavallaan mä mietin ton mainostamisen sillä tavalla, että sä luot jonkun asian. Eihän, jos miettii niinku peruspekkaa, perus jartsaa tuolla noin, niin ne... Penaa. Ne saattais viihtyä, kun ne katsoo sun kontenttiin, mutta jos ne ei löydä sun kontenttiin, eihän tule ikin näkemään sitä. Elikkä sun työ on tavallaan niinku levittää sitä mahdollisimman laajalle, ja sitä kautta löytää niitä, niinku, niitä oikeita faneja, niitä oikeita seuraajia, jotka viihtyy sun kontentin parissa. Mutta eihän ne voi löytää sitä, eihän se voi olettaa, että ne vaan löytää YouTubessa sun kontentin. Milloin sä aloitit muuten sun hommat? Se oli 2018 kesällä, viime vuonna. Kesällä? Joo. Mä aloitin itse asiassa myös kesällä. Mä en julkaissut mitään YouTubeen, vaan mä tein niinku vlogeja, kun mä menin töihin, ja mä näytän sulle, niin kuin mä sanoin lopuksi. Mutta tosi läppä, koska mä aloitin samaan aikaan. Ja mä aloin julkaista ensimmäiset vasta niinku viime vuoden lopussa. Okei, joo. Et niinku aika samoihin aikoihin. Niin, mut mä halusin vielä sanoa tähän sen, että kelaan 5 vuotta sitten, jos me puhutaan silleen, että hei, sulla on fanei, tai silleen, niin ajattelen, että mulla on fanei, tiedätkö? En mä edes osaa nyttenkään kuvitella, että mulla olisi fanei. Mä ajattelen, että ne on vain ihmisiä, jotka on kiinnostunut katsoa mun materiaalista. Kyllä, niin, kyllä. Ne on yhtä hyviä jossain toisessa asiassa, missä mä en tiedä mistään mitään. Niin, kyllä. Munkin tuli, kun mä olin tuossa mökillä ja mä laitoin, mä oltiin aika huippeessa, niin se oli aika hieno mökki ja tälleen näin. Ja mä otin... Joo, mä olin vähän hurt, kun te ette kutsuttu. Ensi kerralla pitää tulla messiin. Kyllä. Niin, mua tuli Instagramissa, kun fani tai seuraaja tuli laittaa viestiä, että oisipa mä sun ystävä. Kun mä olin laittanut stories, se vastasi yhteen storyin, missä oli meidän mökki näky silleen niin kuin dronella kuvattuna. Että voisipa olla sun ystävä. Niin mä mietin, että miten niinku tähän voisi vastaa. Että et mikä tää on tää. Ja sit mä niinku hyväksyin sen tavallaan sen viestin. Ja sit mä vastasin vaan, että eikö me olla kaikki meidän ystäviä. Niinku, toistemme ystäviä. Niinku. Että siinä vaan, se oli vaan tavallaan semmoinen, että joku voisi voinut tulkita sen niinku häiriöviestiksi. Tai joku olisi voinut tulkita sen niinku, ihan samaan. Mutta mä olisin jotenkin vastaan. Se käytti sen ajan vastaamaan jotain positiivista. Se on ehkä yksinäinen. Sori, ei itse yksinäinen. Mutta siis niinku, mut sä et tiedä. Niin, mä en tiedä. Niin mä haluaisin vastaa, että eikö me olla kaikki ystäviä. Niinku, että mä... Humble guy, man. Se, mutta mä ymmärrän sitten taas se, että jos sulla on vaikka 500 000 seuraajaa ja jokainen pommittaa sun, että sä ei vastaa, että sä niinku, ei, sul, ei vaan niinku, mitä sä voit tehdä? Järjestää joku fanitapaamisen, sit sä näet sun kaikki fanit. Tiedätkö, mulla oli samanlainen keissi. Itse asiassa toissa päivänä mä menin näkemään yhtä tyyppiä, australialainen. Silloin ja mä teen sen kanssa podcastin seuraavaksi ensi keskiviikkona. Joo. Australialainen, tai silleen, että vanhemmat tulee South Africasta, mutta kasvanut Australiassa, muuttanut Suomeen, aloittanut tiedätkö, videokuvausfirman, että tiedätkö, jos haluat häissä tehdä videoita ja tällaisia, että se tykkää niin kuin kuvaamisesta ylipäätänsä. Ja joku oli sanonut sille, että sä näytät tolta tyypiltä, että se näyttää mun näköiseltä. Joo. Ja että me ollaan tosi samanlaisia. Ja tää oli ekaa kertaa, kun mä törmään itteeni. Siis niinku, siis, eikö se ole käsittämätöntä? Se oli ihan sairas. Ainoa mikä ero on silleen meidän tyyliero, mutta me fiilattiin samoista asioista. Tiedätkö? Mä oon iso fani, niin kuin mä tykkään Vansin kengäistä. Vans Old Schoolit on mun mielestä niin hienot, että sä voit pukea puvun kanssa, sä voit pukea ihan minkä
tahansakaan, kunhan sä osaat pukea oikealla tavalla. Mä tykkään pukeutumisesta ylipäätänsä. Mun mielestä se on semmosia pieniä asioita, mitä sä voit vaikuttaa sun elämään. Sä et pysty vaikuttamaan, mikä näköinen sä oot. Okei, sä voit treenaa, mutta tietyt asiat sä et voi. Sen takia vaikuta niihin asioihin, mihin sä voit. Treenaamiseen, sun syömiseen, tiedätkö, siltä miltä sä näytät, haiset sä, tiedätkö, niin kuin nämä on sellaisia asioita, että pitää huolta niistä. Sä voit vaikuttaa näihin. Ne viestii susta, se ne viestii. En mä ole maailman komea jätkä, mutta mä voin vaikuttaa tähän asiaan. Just näin, tiedätkö, just näin. Meidät? Ja se viestit muille sen asian, että sä pietit tässä huolta. Se on niin kuin, se on se, kaikki on viestintää muille, se, mitä sä edustat itseäsi. Mm. Joo. Eli ainakin täytyisi myöntää, että pitäisi käydä useammin partusissa tälleen ja hoitaa itteni kuntoon. Tiedätkö, käy täällä Kontulassa, täällä on niin kuin Femma maksaa, että leikkaa Femma. Hiukset. Joo, mun hiukset, ne näet sen hyvät feidit tässä joo, on pari viikkoa, tiedätkö? Sitten jos sä maksat 15 tekee, ne tekee sulle tota, ne sheivaa sut ja kaikki, tiedätkö? Okay. Ne myy hyvää vahaa sieltä. Tääkin on tullut sieltä, tiedätkö? Joo, joo. Näyttää freshilt, paksu tuuhelt. Joo, ei, mutta siis mä... Joo, kiitos, kiitos. Mä tiedän, tiedätkö, niin moni... Sä oot kertonut tosta mun hiuksesta. Pitää kiittää Faijaa tosta. Sun Faijalla hyvät geenit. Hyvät geenit. Faija näyttää tosi nuorella. Mut sit tota, mä käytän sellaista kuin hiusvahaa kuin pomade. Joo. Ja se on semmoista tosi limasta. Onko se mustas purkis? Enkä mä oisin kuullut. Niitä on eri värisiä purkkeja, mutta se on semmoista... Semmosta, okay, tietsä, kunnon tietsä. Volumia, sanotaan volumia. Se on volumia. Sä oot silleen niinku tälleen, tietsä, sellaisia... Kunnon... Semmosia siimoja, tietsä. Joo. Sit sä heität sen. Ja kun kuitenkin tekee asiakaspalveluduunia, niin haluu kuitenkin, tiedätkö, niin kuin tuoda, näyttää hyvältä. Yep. Mä en tiedä, kaikki mummot tulee aina silleen, että ai vitsi, sinä olet komea se mies. Sepä puristaa sitä potkia. Sä komea mies. Lapset ja vaimo odottaa kotona. Mä oon silleen, joo, antaa niiden odottaa. Sitten on silleen, oot sä naimis, mä ennen. Se on silleen, hyvä, älä mene naimisiin ennen 30-vuotiaana. Mä oon silleen, ai, roger that. Kokemus tulee. Joo. Sitten tota... Mut siis me puhuttiin siitä, että niinku pitäisi vaikuttaa. Jos sä et vaikuta sun elämään, niin sit yhtäkkiä sä et vaikuta mihinkään. Sä vaan meet sitä niinku aallon mukana. Ja tulee se syyllinen olo. Tavallaan sen katkeruus. Siis se tulee pienistä asioista. Niin kuin sä puhuit, että jos sä oot tehty jonkun asian kunnolla, niin se lähtee siivoamisesta. Mm. Siivoa kunnolla. Teet toi kunnolla. Kaikki näin. Yritätkö sä vihjaa? No ei. Vink, vink. Niin. Plotsitti, että tästä tulee. Eiks niin? Ei, mut siis sä oot oikeas just siinä, että niinku... Et ne pienet asiat, pienet nyanssit pitää hieroa kuntoon, koska ne antaa sitä motivaatioa siihen seuraavaan tehtävään. Se just siivoat homman kunnolla, saat hyvän fiiliksen, että hoitaa sun duunista, teet sen kunnolla. Kaikki ne vahvistaa niin kuin sitä sun persoonaa, kuka sä oot. Mm. Se on. Muistatko, me oltiin tuossa niin ennen tätä nauhoittamista, me puhuttiin siitä, että mulla on muutamia semmosia coacheja, mitä mä, niin kuin, millä mä elän. Joo. Ja yksi niistä on se, että how you do anything is how you do everything. Mä en tiedä, ketä toi on sanonut. Mutta se on totta, että se, miten sä pidät itsestään huolta, niin sä teet myös hyvin sun työpaikan just duunit, näin, ja sit näin. Sä teet, niin kuin, näet vaivaa. Niin. Jos sä jatkuvasti näet vaivaa asioiden eteen, niin sä näet kaikissa vaivaa asioiden eteen. Just ja se näin. Vie sua eteenpäin kaikissa asioissa. Mutta sit jos sä teet huonosti, niin sit sä teet kaikki muutkin huonosti. Se on totta. Se on totta. Ja mua ärsyttää, että sä tossa niinku pränkkäämisessä on niinku tullut monia sellaisia tilanteita, että niinku, kun siinä pitää... Tällä hetkellä munkin pitää niin, niin monta asiaa muistaa yhtä aikaa, kun se on kuitenkin elävä tilanne. Se tavallaan shotti, mikä me tehdään, niin se on niin kuin, se on se hetki, tiedätkö, ja jos ei se onnistunut täydellisesti, niin se on siinä. Mm. Niin siinä pitää niin monta eri nyanssia pistää kuntoon, kun se menee tekemään. Aina kun mä oon tehnyt prankin, mä oon huomannut, että ei hemmetti, että tosiaan ei toi noin, toi ei ollut kunnolla, mikki ei ollut kunnolla päällä, toi ei ollut kunnolla, toi väri asetukset oli niin kuin väärin ja kaikki tiedät, että siinä oli niin monta asiaa, mä olisin, ei niin kuin, että... Mutta noista opitaan, niin, bro. Niin, ja kyllä. Jos sä katsot mun eka video, mä en edes tehnyt sellaista yhtä pätkää niin kuin yhteen, vaan ne oli niin kuin kahdessa tai kolmessa osassa, tiedätkö? Joo. Mä en vaan tiennyt, mitä piti tehdä, mutta sitten... Se lähtee, mutta se oppii, se on just näin. Mm. Mutta sitten on ärsyttävää, jos teet samoin virheet koko ajan, sitten sä teet se. Mm. Mutta siinä pitää olla just se, että sä et tee samaa virheet. Ei, ja sun pitää olla just jatkuvasti skarppina ja tarpeeksi itsekriittinen. Jep, just näin. Mikä just sulla näin. On silleen, että milloin sä tiedät, että okei, että tää on niinku roskaa tai tää on kultaa? Tiedätkö? Milloin sä tiedät, että onks... Vähän niin kuin, tiedätkö, silloin kun... Kivestä tulee malmi, tai silleen malmihan on semmoinen kivi, missä on tarpeeksi mineraalia, että sitä kannattaa oikeasti ottaa irti siitä. Kyllä. Niin milloin sä tiedät, että onko tämä niinku tarpeeksi kannattavaa? Se on varmaan, kun mä itse nauran ja vihdyn siitä. Jos mä muokkaan sitä videoa ja mä nauran niille mun läpille, niin mä uskon silloin, että se on ihan viihdyttävää ja hauskaa. Mm. Sitten on ollut semmoisia tilanteita, esimerkiksi se mäkkäripränkki, minkä mä tein. Mä hankin tuon mäkkityöasun ja kaikki sun muut vetimet kuntoon. Mm. Mulla oli sen
sen prankin aikana, jo ennenkin sitä, kun me mentiin sinne ravintolaan, niin mulla oli semmoinen vähän niin kuin pakottava fiilis, mulla ei ollut niin semmoinen luontainen positiivinen fiilis, mulla oli vaan, että pakko nyt purkittaa, pakko tehdä, tiedätkö. Mm. Ja mä huomasin, kun mä tein, että... Sä et ollut parhaassa hapessa. Me ei ollut parhaassa hapessa, ja mulla ei ollut se mindset, ei ollut täysin kohillaan, että se oli tosi pakottavaa, ja sitten niin mulla oli semmoinen niin pakottava fiilis, mulla ei ollut semmoinen hyvä fiilis, voimannuttava, että mä teen, niin kuin, tää on mun juttu. Niin mä aistin siinä, kun mä editoin sitä videoa, niin mä aistin, että okei, tää ei tunnu niin hauska, että... Mut se kuitenkin sit saa ihan hyvää feedbackia kuitenkin, mutta ne on semmoisia asioita, mitä mä ite huomaan, että voisi tehdä paremmin ja millä mindsetillä, ja mä ite niinku viihdyn niiden videoiden parissa. Mutta toi onkin, pränkkääminen on vaikea laji myös muutenkin Suomessa, koska mä oon huomannut, että suomalaiset ei välttämättä... Ne ei arvosta välttämättä samalla tavalla, eikä ne välttämättä tikkaa samoista pränkkäistä, vaikka Jenkeissä. Jenkeissähän on isot markkinat pränkkäämiselle, ja jengi niin kuin siellä on ihan siellä miljoon. Siellä jengi on sekon. Joo, siellä on siis kaikki, koko sosiaalinen media on muuttunut, siis siellä on kaikki arvostaa, tiedätkö, jotka tekee hyvää settiä. On niin kuin mainstream medioit, sellaisia Fox News, tai en mä tiedä, onko se niin kuin Fox News, mutta sellaisia niin kuin news channel, vanhoja, MTVs näytetään pränkkejä. Jep. No mitä jep. Se kertoo? Niin, se kertoo kyllä. Sitä, että sillä on markkinoita. Kyllä, just näin. Nähdä just näin. Jackass ja niin, kyllä. Mutta on Suomessakin tietyllä tavalla on, dudes. On. Dudes, mutta se on ainoa. Se on ainoa ja sekin... Mutta on aika maailmanlaajuisesti. Joo, on. On. Ja sit mun mielestä niinku pränkki sanalla on huono fiba Suomessa. Mm. Että jos sä niinku oot, mä teen pränkki bro, niin se on jotenkin semmonen niinku, se antaa se... Oot sä räkis? Ja räkis, ja, joo, kyllä, ja. Kyllä. Se on just näin. Se on just niin, tiedätkö, mulla oli yksi frendi, joka tykkäs tehdä pränkkejä. Okei? Okay? Se oli semmonen punk-rockkari, tiedätkö, vähän niinku sellainen... Se käy vähän nopealla, tiedätkö, niin kuin, ei silleen niin kuin henkisesti, vaan se tykkää, niin kuin, se pelasi tosi paljon Metal Gear Solidia, mä joo, tiedän, sä pelannut joo, sitä, tiedätkö, joskus. Tulee takaa, sniikkaa, kuristaa mua ja tälleen. Joo, tiedätkö, vähän niin kuin Assassin's Creed, jos... Niin. Joo, se pelasi vähän liikaa pelejä, no mäkin pelasin, mutta tiedätkö, en mä jaksanut ikin niin kuin, tehdä tollasia move-juttuja, tiedätkö. Joo. Nykyään ehkä, tiedätkö, kun on niin kuin harrastaa jotain, se on menetys liikkeet, mutta se oli just semmoinen, joka halusi näyttää mulle liikkeet jostain Full Metal Gear Solid tai jostain tällaisissa peleissä. Sitten mä olin vaan sille, yksi päivä mä olin paastossa, tiedätkö, mä oon nälkäinen, mä oon tosi vihainen, jos mä oon nälkäinen. Energia tosi niinku... Sitä kutsutaan hangry, tiedätkö, hungry, angry, tiedätkö, mä oon tosi hangry person. Sitten se heitti mut niinku alas sellaisesta, että mä olin istumassa niinku penkillä, se niinku otti takaa kiinni ja heitti mut alas, tiedätkö. No sen mielestä oli tosi kiva. Joo. Mä otin sen jäbän kiinni, mä heitin sen alas, tiedätkö, pisti sen lukkoon, mä olin silleen, no niin, teet vielä kerran, mä... Sitten se oli vaan silleen, että okei. Sitten sen jälkeen se ei tehnyt sitä. Joo. Toi just sitä kiusaamista. On, koska joo. Kiusaaminen ehkä, se joka kiusaa, se ei välttämättä koe, että se on tarpeeksi paha, koska sitä ei haittaisi, että yep, se niputtaa yep. Sen. Niin. Tai ehkä sitä haittaa. Niin. No sen takia sun pitää näyttää sille, hei, tää on mitä sä teet mulle, mä teen sulle just takas. Näin. Ja painissahan on hyvä näyttää, siinä ei tule vahinkoa. Vähän niin kuin sparraamisessa, jos nyrkkeilet, jos se menee yli, niin se sit voi sattua pahasti. Mutta painissa tavallaan se, että sä voit vetää ihan täysin siinä. Ja helposti sun hammas voi mennä nyrkkeilemään. Niin, jep, vahinkoa, niin mikä maksaa sitten hoidottaa. Mutta just niin kuin painissa, niin sä voit antaa kaikkees, vääntää kunnolla, ja silti siinä tapahdu mitään pysyvää vahinkoa. Ehkä lihaskipuu vähän. Sen takia niin kuin, mä itsekin halusin mennä enemmän niin kuin BJ:in, niin kuin tässä... Sanotaan, kun mä oon 30, mä aloitan varmaan BJ. Se on semmoinen. Ehdottomasti. Se koska se on... silloin pysyy niinku notkeena ja sit siinä ihan ei mene niin paljon niinku paikat rikki. Ei meikään. Ja sit siinä on se vyötaso juttu. Just se on näin. Tosi kiva silleen seuraa omaa progressia. Niin, edistystä. Tavoitteet. Se on. Kyllä. No miten toi niinku kuvaussetti, että kauan sulla menee koko toi prosessi, kun sä kuvaat? Et tiedät sä silleen, että okei, missä tiedät, että tää on se paikka? Ja paljon sun semmoinen kuvauspäivä, sanotaan sun production, tuotannon aika, koska mun tuotannon aika on siitä lähtien, kun tää kamera käy. Sitten mä otan kuvia, sit mä otan traileri, tälleen. Mä editoin, mä uploadan ja boom, se on siellä. Kyllä. Maanantaina aamulla, yes, you know how when it's coming, tiedät sä. Niin miten sulla, niin kuin, että... Miten sun aikataulutus? Miten sä schedulaat ja kauan siinä menee yhdessä? Niin kuin... No siis tavallaan se kuvauspäivä, niin siinä menee puoli päivää vähintään. Siinä voisi mennä enemmänkin, siinä voisi mennä koko päivä, mutta sehän riippuu kuvaajan aikataulusta myös, mikä on välillä häiritsevää. Mutta ensin pitää ennen sitä kuvauspäivää miettiä, mikä pränkki ja mitä se vaatii se pränkki. Mitä se vaatiiko se jotain naamioa, vaatiiko se jotain rooliasua, vaatiiko se jotain. Pitää hankkia kaikki erilaiset
kamaa ja sun muuta. Ja sit se brainstormaat, että sä kirjoitat sä asiat ylös vai onks, tuleeko se niinku vaan silleen? Ne tulee vaan silleen tälleen, jes, jes, mä vaan teen ne. Mun pitäis dokumentoida. Tän niin jälkeen me istutaan ja me tehdään brainstorm-sessio. Kyllä, ehdottomasti. Kuinka hyvä brainstormaus on? Oikeasti se on, se siis niinku, mä uskon. Se on jotenkin, se on niin maagista, että sä otat, tää on itse asiassa, tulee Hassan Michael, yeah, boy. Kiitti siitä kirjasta, se on ihan sairas. Tein mitä tapaa Hassanin kanssa. Mutta siis Hassan Michael antoi mulle kirja, missä sanottiin, niin kuin, miten luovuutta voi harjoittaa. Tiedätkö? Yksi paras tapa on sille, että sä kirjoitat asioita. Sä näet, miten mä teen ton asian. Joo. Sä näet, että se on järjestys. Kyllä. Asiat liittyy toisiinsa, toinen liittyy vähän enemmän toisiinsa. Tiedätkö? Mindmappei, ranskalaisia viivoja, tiedätkö? Visioida sitä asioita. Tiedätkö? Kirjoittaa tähän, nämä on asiat, mitä mä tarvin tämän prankin tekemiseen, että se olisi hyvä. Sitten sä vaan mietit sitä ja sit välillä sä tuut takaisin tuohon pointtiin, välillä sä menet toiseen pointtiin. Tiedätkö? Yksi sellainen asia, minkä mä haluaisin, olisi sellainen iso liitutaulu, mutta tiedätkö, tussitaulu. Joo. Ja mä tykkään niinku niin sit kirjoittaa. Siihen vaan laittaa. Joo, tietysti. Ja sit mulla oli ennen tässä, mä en tiedä, jos katsot mun ensimmäisiä videoita, niin siinä oli tollasia postit lappuja, tiedätkö, mitä mä pistin, tiedätkö. Joo, joo. Mä mun näyttää, ne on vieläkin tossa yhdessä ikkunassa. Ne olisikin tosi hyviä, koska just, et sä muista seuraavan päivän samoja asioita välttämättä. Se on laiskuutta ollut mun ja ehkä joskus munnossa. Sä treenaat, sä tuut takas, sä katsot niitä postit lappuja. Ei vitsi, mulla tuli hyviä ideoja. Niin, toi, jep. Videosta, mutta tosiaan justiin, niin pitää miettiä se pränkki, mitä se vaatii, rekvisiitat siihen päälle. Mm. Sitten kuvauspäivänä niin laittaa ne kamera-asetukset. Jos mä teen vaikka sisätiloissa, niin laittaa tavallaan siihen ne kamera-asetukset kuntoon. Varmistaa, että kuvaaja on myös selvinpäin ja hyvässä kondiksessa. Sä pressissä kunnossa, niin ei se oli viitsi, aina hän on hyvässä kunnossa. Sitten se vaan menee siihen, että se on vaikea visualisoida, missä kohtaa mä teen sitä pränkkiä. Mun pitää mennä paikan päälle, mä näen ne kohteet tälleen näin, ja sitten mä mietin sen kamerakulman, että se naama näkyy ja sen reaktiot näkyy. Tärkeintähän on just se, että ei mun naama ei näy, vaan sen reaktio näkyy. Eli sen kohteen naama näkyy selkeästi, kameramies sinne, ja sitten mä vaan lähden tekemään sitä. Et se on niinku pienellä tuotannolla vaikea, että se on niin paljon kaikkea niinku pieniä nuansseja, mitä voisi hieroa, että se vaatii kyllä aika paljon, mutta se on sen arvosta kaikkea. Että se on loputon projekti, se on ja se tekee siitä. Niinku, kyllä, se on tavoite, se matka. Ei ole niinku päästä siihen tavoitteeseen, vaan niinku se matka. Just nimenomaan. Oppii kaikki siinä asiat. Sehän on niinku, se on pitkä matka, voisi sanoa. Se on pitkä matka. Mä mietin silleen, että kun me puhutaan näistä virheistä ja tälleen, että ne on isompia opettajia. Pystytkö kertoa jotain nolompia hetkiä? Tai mitä noloi hetkei, mitkä henkisesti raskaita? Onko tullut jotain noloja hetkeä tai epäonnistumisia? Epäonnistumisia on kyllä tullut. Koska nolot hetkit on semmoisia, mitä sä haluat tehdä. Joo, kyllä. Siis jo, tavallaan, että siihen, niin kuin, se on tavallaan se, että mun pitää sitä pokkaa. Sehän on noloa koko prosessi, kun mä menen pränkkäämään. Että sitten tavallaan mä ohitan sen tunteen, että on noloa. Mä niin kuin ohitan sen ihan täysin. Mä menen omaan joneen. Että tavallaan nolointa hetkeä mä en ole kokenut oikeastaan, koska se on se, mitä mun pitää välttää. Se on myrkyllinen tavallaan tunne mulle. Sulle, mutta sun pitää tuoda sitä tunne toisessa. Joo, kyllä. Sä teet niin epämukavaa asiaa. Tuo on niin epämukavaa, niin kuin silleen, että jos miettii silleen, että aamulla joku herättää sut, ja average person sanoi sille, että hei, sun pitää mennä heittää vaikka vesiämpäri jonkun tyypin päälle rannasta, että se tuottaa stressiä mulle. Tuottaa, se on stressiä, se on, mut tavallaan mikä siinä on hauskaa, mikä on tavallaan sen arvosta, sit kun mä näen sen siinä kuvassa, mitä mä menen nyt tekemään, ja se näyttää niin tavallaan hullun kuriselta, ja se näyttää viihteeltä, niin se tavallaan on se, minkä takia mä teen sitä, että kyllä niin kuin, että sä mietit sitä lopputulosta. Joo, lopputulosta. Se on tavallaan se, että jos hyvät naurut. Just näin. Jos mulla ei olisi kameraa siinä niin kuvaamassa sitä, niin en mä pystyisi tekemään. Muun tulisi heti, niin kuin, miksi mä teen tätä. Niin kuin, miksi mä altistan itteni tämmöiselle noloudelle. Siitä ei tule mitään hyvää matkua. Ei, se on turhaa. Niin, kyllä. Se ei elää lopu ikuisesti, vaan se elää sen hetken. Niin, kyllä. Ja sitten mä uskon siihen, että ei kuitenkaan tuolla tunnisteta. Ehkä jossain vaiheessa myöhemmin tunnistaa, mutta niin kuin, ei se määritä. Kukaan ei määritä tavallaan, miksi mun ei pitäisi tehdä tätä. Et se on se tavallaan se, mitä mun pitää harjoittaa mielessäkin, että sieltä tulee negatiivista feedbackia, sieltä tulee paljon semmoista niinku epäilyksiä, että toi on niinku hullu ja niinku lopita toi ja sä, niinku häpäiset itses. Se on vaan, mitä pitää vaan niinku tehdä sitä omaa juttua ja olla hyvä siinä. En mä tiedä, mun mielestä kuitenkin sä et ole kiusaaja. Jos sä olisit kiusaaja ja sä kiusaisit ihmisiä, jos sä tekisit vaan sen takia,
mä tein tolleen. Tiedätkö, se on sillä, I'm Tyrone, stop smoking. Joo, se on, se on, joo, se on vähän. Mä en fiilaa ei, sitä. Ei, ei. Se... Ja jotkut niinku sendaa mulle, kato kuin hauska toi on. Mutta sehän on tavallaan se, että sehän niinku, kun se menee lyömään sen tupakan pois, niin sehän tavallaan aiheuttaa sille taloudellista tai niinku materiaalista vahinkoa. Se aiheuttaa niinku periaatteessa, se voi, missä sä tiedät vaikka, että se on sen ainoa röyki, se on se ainoa asia, mikä stressaa elämässä, saa siitä sen niinku... Sen, mikä pitää sen, et, se menet rikkomaan sen, sen harmonian. Siis se on pieni asia, mutta se voi olla iso asia toiselle. Mm. Et se on kans, joo, en, me en niin kuin tuommoista pystyisi tekemään. Ja mun pränkeissähän mä tavallaan pistän itteni alttiiksi. Mä teen hölmöjä sit itselleni ja sitten ne reagoivat. Ja saatat vastuut siitä, niin, jos sulla käy jotain. Niin, kyllä, kyllä. Niin sit se on niin kuin iso kaveri, jos se lyö. Kela, kun se lyö niin kuin ihmisten käsiin ja sitten röökö tippuu, Suomi siinkin käyttää biittiä ja antaa vaan litsarin. Tietysti. Niin, kyllä. Mä tiedän, joku voisi niin kuin inspiroitua tosta. Kyllä, niin. Se, että sä sanot jonkun asian, joku on jo tehnyt ton. Mm. Se, että mä sanoisin tässä, joku on myös sillä, hei, toi hyvä idea, niin. Mennään läpsiin ja käyttää biittiä. Älä. Sit saa vähän noita kipeeksi sen jälkeen. Mä haluan ottaa vastuu tosta. Mä sanoin, älkää tehkö niin. Mutta epäonnistumisia, kun puhuttiin epäonnistumisista pränkeistä, niin ehkä enemmän tekniikkaan liittyvää epäonnistumista. Ja se harmittaa ihan. Se ärsyttää, koska se, sitä ei pysty korjaamaan. Ei, ei. Mun viime klipissä, tiedätkö, minkä mä julkaisen, siinä puuttuu vika 10 minuuttia, 5 minuuttia, en mä tiedä. Mutta siis se pieni asia. Se mä oon keksinyt semmoisen keinon, että okei, jos vähän tulee, niin mä pistän mun muokatun kuvan siihen, että siinä on jotain mielenkiintoista katsottavaa. Kyllä, kyllä. Se on vähän niin kuin, että sulla on housu repänyt, ja ompelet sen kiinni tai jotain. No nykyään se on varmaan muodis. Mä en ole ikinä ymmärtänyt noita revittyjä farkkujuttuja. Ei, en mäkään. Mä oon ehkä joskus pienenä käyttänyt. Joskus... Kuuntele. En mä tiedä, tai silleen, no se voi johtua siitä, että mun vanhemmat ei pitänyt niistä, mutta sitten en mäkään niin kuin silleen, että jotkut ostaa just sen, koska se on revitty, tiedätkö? Mutta mulla ei mitenkään silleen, että jos se repeytyy, niin mä oon silleen, I fine, sitten se on niin cool. Jos se ei näytä niin pahalta, niin, niin. Mutta sitten en mä niin kuin menisi ostaa revittyä. Niin, en mä tiedä siis silleen, että jos sulla näkyy puoli niin kuin tota reittä tuossa noin, että sä kävelet, niin en mä tiedä, onko se niin kuin siis, ei se. Se on ehkä enemmänkin niin kuin, musta tuntuu, että ne on nuorilla, kaksikymppisillä, vähän alle, vähän yli. Niille se on niille tosi. Tavallaan kaikki tommonen niin kuin, tommonen niin kuin ilmiöiden mukana meneminen, muodin mukana meneminen, niin kuin se juttu, että ne haluaa näyttäytyä, erottua massasta. Mun mielestä vanhemmilla, sitten vanhemmiten, niin se ei sun tarvi niin kuin enää. Tai jotenkin siis. Se on, tai se... musta tuntuu, että jokaisella niin kuin, aikakauden nuorisolla on niin kuin, oma skene. On, ja sitten me vanhemmat ei ymmärrä tästä. Se on aina perus. Me oltiin niitä nuorempia, ja oli ne vanhemmat 30-40 olisivat, että me en ymmärrä teitä. Niin me ollaan tavallaan nyt ollaan. Mutta niin... siis mä fiilaan kans niiden, niin kuin, esimerkiksi Vansi Old Schoolit, tiedätkö? Mä oon digannut niistä day one, tiedätkö? Siitä lähti, kun mä, niin kuin, kun mä olin yläasteella. Ei, sori. Kun mä olin lukiossa, niin mun mielestä ne oli tosi siistit. Mä olin silleen, että mä haluan tollaset ja mä oon omistanut 3 sellaista. Kaksi on käytössä ja yksi ei. Mutta siis ne oli tosi mukavat, tosi tyylikkäät, menee kaikkien kanssa. Ja mä käytän sitä nyttenkin. Ja sit se on jotenkin tullut taas muotiin, niin noi niin kuin junnutkin käyttää sitä. Sit niin kuin hattui. Mä oon aina käyttänyt hattui. Tiedätkö, mulla on ihan törkeästi hattui. Mä rakastan hattui. No mä huomaan, mä katsoin sun vaatii. Joo. Ja mä yritän vähän rotatea niitä. Ja sit niinku, no joo, siis mä arvostan, jos mä löydän jotain, että mä en halua olla niinku stigmasoida, mutta sit mä en äly kaikki asiat, oikeesti mä en äly, niin mun mielestä se ei ole vaan... Sä voi harjoittaa myös. Mun mielestä näyttää hyvältä muissa ihmisissä, mutta mä en ite näkisi, että sopis mulle. Jep. Vähän niinku niistä yhdestä kengistä, missä mä puhuin, tiedätkö, ne Reebokit. Mä tykkäsin niistä, miltä ne näytti toisen päällä, mutta sit mä ostin ne, mä silleen, mitä mä käytän näitä? I mean, nää on tosi mukavat. Tiedätkö, ei vaan niinku sovi sulle. Joo, tai siis mä en koe, että ne sovii niin, mulle. Kyllä. Ehkä joku toisen mielestä ne sovii. Mutta sille ei mitään väliä, se mitä sä itse koet sen asian, niin se on se tärkein asia. Se on se tärkein niin, asia, sen kyllä. Takia. Niin. Onko toi, missä menee se raja hulluuteen, että sä kuuntelet itteesi ja sit niinku ottaa niinku palautetta vastaan? Koska sä saa tosi paljon palautetta, eikö niin? Jenkin sanoo, hei, kuvaa tälleen, tee tolleen, tätä tolleen. Mäkin saan sellaista, ja mun tekee mieli sanoa, tuu itse kuvaa, tuu itse tekee. Joo, mutta mä ajattelen silleen, että hei, mä mieluummin otan ton palautteen ja teen jotain silleen, kun on katkera toiselle. Kyllä mä oon aina valmis kuuntelemaan hyviä neuvoja, hyvää kritiikkiä tälleen. Mutta kyllä se vaatii myös se kokemuksen siihen, että sä voit heittää jotain. Tuo on mulla tullut hyvin, että aina kun just sanoo, että voit ilmoittaa joku pränkkiehdotuksen tuonne alle ja laittaa tälle, mä voinko tsekkaa sen, niin kyllä se peli tulee niin semmoisia ihan...
tiedätkö sä, mielivaltaisia, että sä et voisi ikinä tehdä niin kuin, että jotain niin tyhmiä juttuja. Missä sulle ei budjettiin vai? Ei budjettiin, mutta jotain, mikä menee niin yli, että vaikka että laitan niin kuin sukka tätä, pistä vaikka pipo päähän naamalla ja mene pankkiin sitten, että sä teet pankkiryöstön. Sitten mä mietin, kun se ehdottaa tosissaan, että mietin niin, kuin niin että se tavallaan, että joo, kyllä sit varmaan saisi näkyvyyttä ja tälleen, mutta niin kuin, onko se sen arvosta, että jengi luulee, että mä oon valmis tappaa ne rahan takia niin kuin siellä, että eihän toi ole niin kuin, ei. Mm. Et, se on vähän eri asia, että sä teet jonkun nolon asian niin, itsellesi. Niin, ja tossa menee taas se, että sä tuotat muille ehkä materiaalista vahinkoa. Niin just näin. Että jos sä menet niin kuin häiritsee niiden pankkiasiointia, että sä toiset on niin kuin duunisti. Jep. Se menee ja nimenomaan just se, että kun mä menen sinne, niin se on uhkaava tilanne. Uhkaava tilanne on vähän eri asia kuin kyllä. Nolo ja outo tilanne. Siinä on ehkä iso ero noissa asioissa. Jep. Kyllä mun mielestä on hauskaa leikkiä vaikka virkavallan kanssa. Kyllä mä niinku, mun mielestä siinä on hauskaa vaikka tehdä poliisille joku pränkki. Niin, tehdä jotain niinku, kyllä mä oon valmis tekemään kaikkea hullua, mutta sun pitää myös miettiä, mitkä on ne seuraamukset. Onko se niinku, mikä on se seuraamus? Pros and cons. Just näin. Mä oon valmis tekemään kaikkea, mutta se vaan, että ei pidä olla tyhmä. Se on niinku, että en mä ole tyhmä. Se on eri se olla hullu, mutta ei tyhmä. Että niinku, kuitenkin pitää ymmärtää ne vaikutukset, mitä niinku tekee. Mä esim. Vihaan semmosia pränkkejä, esim. Monillahan sosiaalisen median käyttäjällä, tai näillä, jotka tekee niinku hupivideoita, niin ne kiusaa just toisiin. Heittää vaikka, joku poikaystävä ottaa jonkun kakkulapion, tai jonkun kakun, ja heittää jonkun tyttöystävän naamalle ja kusee sen päälle. Sitten se niinku nauraa, ja hauska juttu. Niin mä niinku mietin, että mikä tossa on hauskaa, mille iälle toi on suunnattu, niinku, ja mikä tossa on... Mun mielestä ei ole hauskaa millekään iälle. Ei, mutta... Se on vaan sairasta. Ne on suosittuja, mutta ne on suosittuja. Oikeesti. Jengi kattoo, jengi, tiedätkö, tommosia tubettajia, sosiaalisen median käyttäjiä, jotka niinku tekee hauskoja videoita, just sellaisia kiusaamisvideoita, niin ne on siis kysyntää. Niin on, ja sitten se on vaan silleen, niin kuin, että netissä, kun kaikki... Ketään ei näe, mitä sä katot potentiaalia. Tai niin, silleen, niin kuin, että ketään... Sen saa selville, mutta niin kuin, ei ketään kiinnosta, mitä sä katot. Yep. Ja sitten jengi katsoo vaan sairaat asiat ja tekee sairaat asiat, koska mitä sairaampi se on, niin se periaatteessa houkuttaa. Se on munkin motivaatio, kyllä mäkin olen. Mä myös teen sillä motivaatiolla, mutta sitten just ne seuraamukset, mistä puhuttiin. Että niin. Pitää, että se on se asia, niin. Mikä tää punnii. Mm. Onko tullut monia sellaisia ideoita, mitkä sä oot silleen, että okei, mä en kuitenkaan tee tätä? Oot se niinku... deletoinut jotain ideoita. Joo, onhan nyt paljon. Kyllä nyt tulee niinku, tavallaan pyrkisi, kun mä ammennan aika paljon jenkki niinku, pränkkään joita niinku, tuotantoa. Mä en tee, mä en kopioi, mutta siis ammennan sieltä niinku, ideoita ja sun muita. Niin kyllä siellä on monia sellaisia, vaikka mitkä kohdistuu lapsiin, ja pelästytään lapsia tai niinku, tehdään vaikka, että siinä on joku, mä vieroksun ihan täysin sellaista, että menisin vaikka jonkin kohteeseen ja jollekin isälle, jolla on lapsi siinä niin kuin vieressä, niin mä en pysty tekemään, koska se on niin kiusallinen tunne. Että haluaa nöyryttää isän lasten tai perheen edes. Se on niin väärin. Se on niin väärin. Se on semmoinen bro code. Joo, kyllä. Joo. Mä voin, se tavallaan se epämukava olo sille isälle. Mikä sä et hyväksyisi itsellesi. Ei. Että se pitää niin kuin, sä voit tehdä hullua settiä, sä voit tehdä mielipuolista settiä, mutta se pitää tehdä hyvällä koosti. Että se pitää tehdä semmoisella koosilla tavalla, että seuraamus ei ole toiselle niin paha. Se voi oikeasti olla traumatista. Se voi olla. Ja koska, toikin on varmaan tosi haastavaa nähdä, että ketään tarpeeksi fiksuutta käydä läpi ton ilman, että ei seko. Just näin, koska kun mä menen tekemään pränkkiä, mä lataan itteni siihen pränkkiin, niin, kuin niin semmoiseksi mielipuoliseksi, niin itse varmaksi. Mä otan sen tilan haltuun siinä, mä heitän sitä läppää. Siinä tilanteessa joku vaikka isä justiin, jos mä tekisin isälle semmoisen tilanteen, se ei tietäisi, mitä se tekisi. Se voisi, niin kuin mikä tämä tilanne, sillä tulisi semmoinen niin kuin sen lapsen kautta semmoinen, että tämä on, niin kuin nyt on niin kuin vakava tilanne, että tämä on tosi häiritsevä tilanne, niin mä en halua luoda semmoista tilannetta jollekin, että se niin kuin lapsiperhe. Se voi mennä tosi aggressiiviseksi tai tosi nöyräksi. Niin, kyllä, ja se jengi ei diikkaa, jengi miettii. On joitain, tiedätkö sä, niin kuin... olotiloja, mitä sä joudut valitse, niin kuin fight or flight. Jep, on just se, mistä me puhutaan. Meneekö mä tappeleen tämän
Bodarikaan, tai onko se silleen, että hei, otat lapsen ja lähdet ja sitten se voi myös vaikuttaa siihen lapseen. Niin, kyllä, kyllä. Että mullakin on vastuu, mulla on se vastuu mun työssä ja siinä pränkkäämisessä, mitä mä teen. Se on se vastuu, aina pitää olla, koska se voi olla mielivaltaista ja se ei ole kivaa silloin. Niin, ja sitten niinku onhan siitä, niinku, mikä sen yhden YouTuber-tajan nimi oli, Paul joku? Paul Logan, joo. Siis sehän on niinku hyvä esimerkki siitä, että se meni tekemään vähän semmoista niinku... Meinaat sitä Japani. Joo, Japani-skeisiä. Sehän oli niinku iso juttu. Ja. Sehän oli, joo. Siis mä veikkaan, että se ei tarkoita... Kun se on tottunut kuvaamaan kaiken ja niinku, se on niinku, tekee sitä vlogia samalla. Ja nehän niinku, että tavallaan kun se on mennyt sinne, mä uskon, että se ei välttämättä tajunnut, mitä se tekee siinä hetkellä, kun se on kuvannut ja vähän naureskellut, että siellä roikkuu ruumissa. Niin, tiedätkö, se juttu on silleen, että jokainen meistä on tehnyt asiat, mistä me ollaan täysin ylpeitä, mutta se ero on, että jos se näkyy niin kuin YouTubessa, tiedätkö? Se on. Ja sitten ihmiset niin kuin tuomitsee sua, ja tässä niin kuin ehkä kääntöpuoli on se, että tämä on meidän menneisyyttä. Kaikki tämä on niin kuin meidän menneisyyttä. Yeah. Tämä ei ole, ketä me ollaan nytten. Voi olla, että huomenna me ollaan jo erilaisia ihmisiä, tiedätkö? Mm. Ja sitten niin kuin ihmiset saattaa olla tosi armottomia. Ja sit varsinkin, mä en mitenkään sano, että mitä se teki on hauskaa tai tälleen, mutta mä sanoin, että mitä mä sanoisin tämän asian. Mutta mitä jos se on oikeasti muuttunut ja silti me ei anneta sille chance? Niin, kyllä. Ja toi on yksi syy, miksi mä en ehkä lähtenyt tekemään vlogia, vaikka mä en ikin tekisi mitään ton kaltaista tai noin pahaa. Mutta silti mä näin, että mihin hulluuteen se voi mennä, kyllä, tiedätkö? Kyllä. Mutta kyllä mä kelasin vloggaa silti, tiedätkö? Joo, totta kai. Mutta toi vähän pisti miettiä asiaa. Niin, kyllä. Ja... Mietit tota varmaan joka päivä, kun niin, sä teet. Kyllä. Mä mietin noita, että miten se vaikuttaa muihin ja miten, että tavallaan, että missä on se raja justi, että annaanko se vaikuttaa muiden mielipiteisiin, mitä mä itse koen, että mikä mä oon, niin kuin, mikä mun identiteetti on, niin pystyykö mä kestää sitä tavallaan sitä feedbackia, mikä sieltä tulee. Ja kyllähän, niin kuin, mut se on tavallaan, että jos haluat olla hyvä jossain, sun pitää koko ajan tehdä. Niillä säännöillä, mitä sä oot itse luonut itsellesi. Onko sulla mitään mekanismia, millä sä rauhoitat itsestä? Tai tiedätkö, niin kuin, että sulla on tosi stressaavaa, ei pelkästään tosta hommasta, mutta muista asioista, ja sitten se vaikuttaa? No se on varmaan se, että käy justiin salilla, syö hyvin, lepää tarpeeksi. Sitten niin kuin, hakee inspiraation lähteitä, motivaatio juttu, se on ihan niin kuin... Pyrkii niinku huoltaa itseänsä. Sitten mä oon yllättynyt yhteen asiaan, että kuin huonosti ihmiset nukkuu, syö ja treenaa. Eikä ne tiedosta sitä tavallaan, että ne ongelmat johtuu näistä asioista. Että tavallaan se, että jos sä syöt huonosti, sä nukut huonosti, sit sä mietit, ihmettelet, että miksi sä voit näin huonosti, miksi sun vireystila on niin heikko, sit pystyy keskittyä. Ne ei niinku osaa, että pistää asioita, niin yhdistää, että tässä se voisi johtua. Vaan ne elää sitten siinä tavallaan siinä negatiossa. Eri työpaikoissa, kun mä oon ollut, niin mä oon ollut aina ihmeessä, mitä jengi syö. Tiedätkö? Niin kuin, että ei kaikki tietenkään, niin. Mutta sitten aina niin kuin, sieltä tulee jengi, jotka, niin kuin, tiedätkö, niin kuin esimerkiksi einesruuat, tiedätkö? Ja mä itse sorruin yhdessä vaiheessa, mä vedin tosi paljon einesruokaa. On se parempi kuin ei mitään ruokaa, mutta tiedätkö, siinä jotenkin se lihottaa sua oudolla tavalla. Joo, ja siis eihän se et sä saa sitä tyydytystä, et sä saa semmoista voimaa, et siis se on... Mun mielestä mäkin olen joskus lapsen syönyt ja syötiin aika paljonkin aina. Niin kyllä mä sanoin, että se, kaikki ne vaikuttaa just siihen sun keskittymiseen ja siihen semmoiseen vireyteen. Sä et saa niinku tarpeeksi vitamiineita, Kyllä. Kaikki noin mun mielestä vaikuttaa ihan selkeästi sun itteensä. Nopeat sokerit. Sun ailahtelee mieli sen mukaan, kun sun menee sokerit ylös. Sä nukut huonosti, syöt huonosti. Kyllä. Sitten sä et jaksa treenaa. Niin, tiedätkö, kyllä. Kaikki asiat tuntuu raskaat tehdä ja tälleen näin. Mutta teet sä mitään niin kuin meditaatio tai jooga tai jotain tuollaista? En. Mä oon joskus kokeillut. Jotkuthan menee kävelemään vaikka niin kuin mettään ja istuu. Siis kyllä mä oon spirituaalinen siis siinä mielessä, että niin kuin, kyllä mä saan niin kuin puhuin aikaisemmin, että niin kuin energiat vaikuttaa. Positiivinen fiba-energia. Eli tavallaan mitä vaikka mä saan ihmisiä, että ne vaikuttaa mun mielentilaan. Jos on joku sellainen ihminen, joka on tosi negatiivinen ja epäilee itsensä ja on vähän niin kuin down, niin kyllä se vaikuttaa aika herkästi muhun. Mä oon itsekin herkkä ihminen ja mä niin kuin huomaan, että se vaikuttaa. Että kaikki tavallaan, mistä tahansa niin kuin ulkopuolelta mä saan semmoista positiivista energiaa, niin mä niin kuin imen sen.
No sä tulit oikea paikkaan. No mä en ole niin positiivinen, mutta Karlo on super positiivinen. Se on mä oon huomannut kanssa, että se välillä tietysti kun se puhuu, mä oon silleen, voit sä olla hiljaa, tietysti. Joo, välillä positiivisuus ärsyttää. Niin kuin tämän on niin kuin itse käsitellä nämä asiat. Mä oon silleen, hey, I'm doing this thing, just please shut up for a second, tietysti. Mä ymmärrän. Mutta yleisesti pitää sellaista niin kuin semmoista fiilistä, että sä menet eteenpäin. Niin, kyllä. Asioihin, mihin kyllä. Ja välillä pitää, tiedätkö, välillä sun pitää niinku nollaa ja olla vaan niinku käsitellä se demoni pois, sit taas jatkaa sitä niinku hyvää meininkiä. Et kyllä niinku laskukausi tulee myös. Se kuuluu siihen. Se kuuluu, se on se taistelu, se on sitä ikuista taistelua, mikä sun silloin pitää löytää just Karlotti, että se niin, taitsut ja tällaiset positiiviset ihmiset. Ei, mutta se on nimenomaan. Mm. Se on nimenomaan. Ihmiset vaikuttaa, ihminen on kuitenkin sosiaalinen eläin. Kelassa voit ehkä vaikuttaa ihmisen niin kuin päivään vaan siitä, että sä pistit sen nauraa, että se on jep. Ja kuinka paljon se voi niin kuin oikeasti relieve the stress, että tulee niin kuin helpompi olla. Just näin. Mistä pitäisi nauraa enemmän ja oikeasti? Mun mielestä me nauretaan ihan liian vähän. Niin, kyllä. Ehdottomasti liian vakavaa elämää, tiedätkö? mitä vanhemmaksi sä tuut, niin sit tosi vakava ja kyynissä. Sä, tiedätkö, sä meet vaan ja epäilet kaikkea. Ja on kahdenlaisia vanhuksia, jotka on kyynisiä ja jotka on tosi hauskoja. Jep. Ja ne, jotka on hauskoja, niin on parempi olla ja ihmiset tykkää olla niillä ympärillä. Niin, ja ne elää pidempään. Ja That keeps you alive, man. Sairasta. Mut tuli mieleen, että mun pitäisi pränkkää tässä tekin. Mä mietin, että se aluksi, mä tuun tänne näin, että pitäisikö mun laittaa teks semmonen räjähtävä, että se veri, niin kuin semmonen pussi tonne suuhun, pitää sitä jo jossain vaiheessa niin kuin yriä tohon vertaan, mutta mä mietin, että se on ehkä, en mä viittii tehdä. Se on vähän epäsunniottavaa. Niin, se voisi olla ehkä vähän. I mean, sit jos joku päivä mulla on oma toimisto ja tälleen, tiedät, se ei varaa siivoajia ja tälleen. niin, yeah, kyllä. By all means. Yeah, champagne shower. Ei ehkä vielä, mutta siis joku päivä, tiedät, mä uskon, että mulla on niinku oma toimisto, semmoinen kun on man cave, tiedät, me pelataan bilist siellä, tiedät, siellä on hullu sali, tiedät, mennään sparraa, hei, ei olla sparrattu pitkään aikaa, mennään sparraa, okei, okay, boom. Tiedätkö, kaikki kamat valmiin, sellainen pieni gettosali, tiedätkö, missä on ropes and stuff, tiedätkö. Sen pitäisi vuokrata. Kunnon keittiö, missä voit tehdä ruokaa, tiedätkö, that would be awesome. Meidinhän se toimisto on vähän niin kuin, se on ehkä vähän liian pieni siihen, mutta se on kuitenkin se tosi kiva. Sä, tiedätkö, niin kuin, jos on joku paikka, mihin menet sillaan, niin se on just se paikka, missä saat mennä niin kuin. Se on kyllä totta, mä en vaan hengää siellä suunnassa, missä hengää. En mäkään hengää, missä meidin on kiireinen mies tälleen näin, mutta että että aikoinaan tuli just hengailtua ja se oli ihan chilli, että on joku muu paikka kuin asunto. Tai se on totta, Se on yksi semmoinen meidän yhteisellä kaverilla semmoinen toimistoliike, niin sit me hengailtiin siellä välillä. Et se oli kiva katsoa matsia ja niin, tälleen, että se teukkari siinä sohvat. Miesten juttu, man cave. Man cave. Ja semmoinen kun on dark kaikki tällaiset. Pelikortit siinä. Mut hei, joku päivä, tiedätkö, pitää unelmoida, muuten se ei tapahdu. Nyt tää on mun man cave, kun täällä asuu ketään naista. Joo, nimenomaan. Tää on hyvä man cave. Joo, siis mä yritän pitää puhtaana, koska se juttu on siinä, how you do anything is how you do everything. Jep. Mut hei, onks tähän loppuun, onks sulla mitään, mistä sä halusit puhua, mistä sä et oo puhunut, tiedätkö? No ei välttämättä. Mun mielestä se on jaettu aika paljon kaikkea hyvää settiä. Aika paljon. Tuleeko sulla mitään semmoisia, mistä haluaisit välttämättä tietää? No ei ehkä niinku, semmoinen viimeinen asia, niinku, että nämä asiat, mitä me tehdään, nämä määrittää meitä, mutta me samalla myös kehitetään itseämme. Kyllä. Ja sitten se, niinku, että me ollaan molemmat sellaisella alalla, että me saadaan tehdä just sitä, mitä me halutaan, meille pomoa. Jep. Meille työaikoja. Me ollaan luovia. Joo. Tää antaa meille tosi paljon ja ehkä joku päivä, tiedätkö, me voidaan tehdä, niin kuin, ei tarvitsisi tehdä muita duunia, että pystyisi vaan keskittyä tähän asiaan. Se olisi niin kuin tavallaan se tavoite ja unelma. Että siis, mutta se vaatii just sen, että vaan pitää niin kuin tehdä duunia. Ja mä haluan oikeasti kiittää jäbää, koska mun mielestä sä oot ollut yksi niistä vaikuttajista, miksi mä oon aloittanut myös. Mä oon aina tsekannut jäbä juttuja. Sama homma. Joo, ensimmäinen päivä, kun mä näin sun klipin, niin mä ajattelin, että okei, tää on ihan makea juttu. Että on respect. Mikä oli eka klippi, minkä sä näit? Mä en muista tarkkaan. Mikäs
Mikä sun ensimmäinen klippi mulla oli? Toi, no siis ensimmäinen klippi, semmoinen hyvä klippi oli varmaan toi Timo Avdon, siinä missä puhuu nettikiusaamisesta, oliko se? Aa, joo. Sitten vaan myös, mikä painui mieleen, oli se tyyppi, joka puhui ruokavaliosta ja puhui tosta, niin kuin just... Orhan. Se asuu itse asiassa tosi Turkkilainen. Joo, se asuu tässä tota, ihan tien toisella puolella. Mut mikä niin... Shoutout to Orhan. Kyllä, ja, niin kuin, ja tavallaan sun intro. Tavallaan siis, mä niin kuin kiinnostuin sun intros tavallaan, että miten sun niinku... lähti tavallaan, miten sä teit sen intro ja tälleen, joka vangitseva ja niin kuin tavallaan laadukas setti. Että sulla oli selkeästi silmää siinä hommassa. Se, niin kuin, sitähän mä kehunkin sulle, että sulla on niin kuin laadukas intro ja setti. Että mä dikkaan siitä. Kiitos. Toi tarkoittaa mulle tosi paljon. Ja intro on mun sooloilu. Tietysti. Niin kyllä. Tässä mä en pysty vaikuttamaan hirveästi muuten kuin siihen, miten me puhutaan ja mistä me puhutaan. Niin kyllä, kyllä. Mut intro on semmoista, että se mun... artistic soul. Kyllä. Soul beijaa se. Ja siinä mä tavallaan huomasin, että tavallaan kun sä teet sen laadukkaasti, niin kaikki muukin on laadukasta. Tai kaikki niin kuin, tavallaan seuraa sitä tavallaan. Et jos olisi tehnyt niin kuin, teeksä, ihan tylsän ja hölmön intron, niin sitähän mä olisin voinut kuvitella, että tämä muukin on samanlaista. Mutta se, että laadukasta intro, niin se tulee... Me sparrataan toisiin, että hei, niin, paremman laadusta. Niin, toitikin kyllä. Hyvä laadusta, mä haluan tehdä myös hyvän laadusta. Ja sitten me autetaan toisiin. Yep. Sä niin kuin sanoit mulle, että hei, tälleen sä voit mainostaa tuolle ja niin ja näin. Jep. That's crazy, man. Niin. That's crazy. Mut hei, tiedätkö, mä arvostan tosi paljon, koska... En mä tiedä, se vaan... Se, että sä voit tehdä joka kerta eri tavalla. Niin, sä haluat yllättää sun niin kuin katsojat. Kyllä. Tehdä taikatemppuja, tiedätkö. En mä tiedä, tehdä ruokaa, tiedätkö. Sä haluat antaa elämyksen jotain. Niin, se elämys ja nautinto. Ja se jotain siis... poikkeavaa. Siis se on se. Mm. Tosi juttu. Hei, kiitos, että sä oot huomannut sen, koska mä jatkuvasti teen sitä. Ja myös mun kanavassa on nyt semmonen Welcome to Khan Vision. Se on englanniksi semmonen pieni channel trailer. Käykää katsoa se. Mun mielestä se on ihan hyvä. Karlo on ollut kuvaajana. Me editeitiin yhdessä se. Ja Karlo, you're gonna do great things as well. Tää on ollut varmaan mun hauskin, tiedätkö, niin kuin podcast, mitä mä oon tehnyt vähän aikaa. Tässä meni 2 tuntia niin kuin näin. Eiks niin? Se meni siis. Näin se pitäisikin olla, mutta siis se meinaa, että näin se pitääkin olla. Se tuntuu hyvältä ja sun pitää... Tää on paremmaksi, on vaikea pistää tämän jälkeen. Ei. Aina paremmaksi. Pienet sille. Yes. Ja tähän loppuun vielä, jotta ette unohda, niin käykää follaa Noble TV. Käykää tsekkaa, millaista matskuu Miksu tekee Instagramissa, Noble TV myös. Ja jos te tykkäätte näistä paidoista ja haluatte tällaisen, niin käykää poistaa Anmarma Truths Design Factorista. Tän videon alapuolella on se tekstikenttä, niin mä kirjoitan kaikki yhteystiedot sinne, niin pääsette kattoo, mistä saa tällaisia litteipaitoja. Hei, pysykää terveenä ja nähdään ensi kerralla. Mun nimi on Muttaki Khan ja sä katoit Khan Visioniin.